tässä hiljaa istutaan ja aurinko taas värjää. Radio Suomi Pop kuuluu kesään. Moikka kaikille, oikein ihanaa maanantai-päivää. Tervetuloa Onne Arpa-ohjelman pariin. Mun nimi on Pia Sarkkinen ja ihan tuota pikaa päästään pelailemaan meidän mahtavia tietokilpailupelejä, mutta sitä ennen käydään katsomassa pieni videopätkä, missä tässä oikeasti on kyse. Näissä mieliarpajaisissa on yli 26 000 voittoa, joiden yhteisarvo on yli 1 000 000 euroa. Osta siis heti arpaa, sillä voit voittaa muun muassa 20 000 euron arvoisen superlahjakortin, mahtavan Apple-tuotepaketin tai mökkilomalahjakortin. Entä miltä tuntuisi katsoa tätäkin ohjelmaa uudesta kotiteatterista? Voittoina on myös ruokakaupan lahjakortteja, hotelli- ja kylpylälomapaketteja, keittiötarvikesettejä, kodin tekstiilipaketteja, siivouslahjakortteja ja paljon muuta. Ja muistiko mainita päävoiton 20 000 euron superlahjakortin? Osta siis heti arpaa lähettämällä viesti arpaa numeroon 16499 tai soita ruudulla näkyvään puhelinnumeroon. No niin, tervetuloa takaisin. Eli ostamalla arvanumerosta 0600 02000 sulla on mahdollisuus päästä yhdistymään mun suoraan lähetykseen ja pelaamaan mun tietokilpailupeliä, mutta sulla on myös mahdollista voittaa sillä pikavoitto. Eli sä voit voittaa nyt yhdellä puhelinsoitolla joko pikavoiton tai mun tietokilpailupelivoiton tai sitten jopa molemmat. Satunnaisessa järjestyksessä teitä arvanostaneita henkilöitä yhdistetään tänne mun suoraan lähetykseen. Mutta hei, pistetään meidän pelit käyntiin ja ihan ensimmäisenä pelinä mulla täällä on sulle kaupunkipeli. Te olette hyviä näissä kaupungeissa, eli suomalaisia kaupunkeja haen. Päättyy I-kirjaimeen, eli älä kerro mulle kaupunkia, mikä ei pääty I-kirjaimeen, eli sen nimenomaan pitää päättyä Iihin. Suomessa on kuitenkin 309 kuntaa, joista vain 108 on kaupunkeja, eli ne luokitellaan kaupungeiksi. Eli oot tarkkana, ette tule kertoa mulle tänne kuntaa tai kylää, vaan nimenomaan suomalaisen kaupungin. Mitkään ulkomaalaiset kaupungitkaan eivät käy, eli sen pitää olla suomalainen. Kuka mahtaa olla mun ensimmäinen arvaustanut henkilö, joka yhdistyy mun suoraan lähetykseen? Aivan mahtavaa olla pitkästä aikaa teidän kanssa taas pelailemassa täällä ja 0600 02000 on tuo numero. Eli siihen soittamalla lunastat itsellesi arvan. Sä kuulet heti siellä linjoilla, oletko voittanut pikavoito, eli sitä ei tarvitse jäädä pitkäksi aikaa jännittelemään. Ja tostahan mun ruudun alareunassa rullailee noita pikavoittoja ihan tämän koko ohjelman ajan, niin siitä voit katsoa, mitä kaikkia mahtavia, upeita pikavoittoja sun on sieltä mahdollista myös itsellesi voittaa. Ja nyt kun mun suora lähetys on käynnissä, niin nyt kannattaa ehdottomasti lähteä tuo arpa ostamaan, koska sulla on mahdollisuus myös yhdistyä tänne ja voittaa 20 euroa tällä hetkellä mulla potissa täällä, jos kerrot mulle yhden suomalaisen kaupungin, mikä päättyy I-kirjaimeen. Jos ei millään tule mieleen mitään, niin sitten kannattaa käydä vaikka tuolla Googlen kautta katselemassa, mitä kaikkia suomalaisia kaupunkeja siellä on, ja valitset sieltä yhden suomalaisen kaupungin, mikä tuohon I-kirjaimeen päättyy. Mutta oot tosiaan tarkkana, että sieltä ei tule kerrottua mulle kuntaa tai kylää, koska niistä saattaa mennä aina välillä vähän sekaisin. Jos et ole ihan varma sun vastauksesta, niin kannattaa ehdottomasti se sieltä netistä vielä tarkastaa, että se on nimenomaan se kaupunki, mitä tulet mulle kertomaan. Hyvän tekeväisyyttä täällä kuitenkin tehdään, eli tehdään yhdessä hyvää, se on tässä se pääasia. Eli ostamalla yhden arvan tuet samalla Mieli ry:n toimintaa, mikä on ihan super tärkeetä. Ja sitten samalla, kun sä saat siitä hyvän mielen, niin sä voit lunastaa mun voiton itsellesi täältä. Hei, siellä mulla on ensimmäinen arvaustanut henkilö linjoilla. Heipä hei, kuka siellä? Kaija. Nyt en kuule mitään. Kaija. Kaija. Heippa Kaija. Mikä sun vastaus? Iisalmi. Iisalmi. Se on aivan oikea vastaus. Kirjoitetaan se tänne. Hienoa Kaija, Iisalmi. Kuulkaas ilmankos minä en kuulu mitään, kun minun korvanappini on nyt kuulkaas tipahtanut jonnekin tänne. Pistetään se takaisin, niin nyt sitten ehkä saattaa kuulua jotain. Mutta onneksi Kaijalla oli sen verran heleä ääni, että kuulin sen kuitenkin tuolta. No nyt minä kuulen tänne mahtavasti teidät.
Hei, hienoa Kaija, ihanaa, että olet siellä tekemässä hyvän tekeväisyyttä mun kanssa. Ja I-salmihan oli oikea vastaus ja sehän päättyy tuohon I-kirjaimeen. Eli nimenomaan juuri näin ja 20 € lähti Kaija sinulle sinne. Paljon onnea, mutta mennään eteenpäin. Mitä muita kaupunkeja tulee mieleen kuin Iisalmi? Eli nyt älkää missään nimessä toistako sitten näitä samoja kaupunkeja. Eli mä haluan kuulla tänne ihan täysin uuden vastauksen, uuden kaupungin. Eli Iisalmi on jo käytetty. Mikä seuraavana? 20 € mulla hei potissa tuolla seuraavalle ihanalle hyväntekijälle, joka sen haluaa tulla täältä itselleen nappaamaan. Ja sehän tosiaan onnistuu soittamalla tuohon ruudussa näkyvään numeroon. Ja siellä mulla on jälleen kerran arvanostanut henkilö linjoilla. Heipä hei, kuka siellä? No täällä on Merja, hei. No heippa Merja. Mitäs Merja sun maanantaipäivään kuuluu? No ihan tavallista siivoamista ja kokkaamista. No niin, mutta sehän onkin parasta terapiaa se. Hyvä. Hei Merja, kerro mulle sun vastaus. No, onko Kemijärvi? Kemijärvi. Onko Kemijärvi kaupunki? Onko se väärin? Onko se kunta? Onko se oikein? Se on oikein. No niin, eli Kemijärvi, kyllä vain. Se on Kemijärvi. Tarkistetaan vielä tuolta, tupla varmistetaan, että onko Kemijärvi oikein. Onko oikein? On se oikein, hyvä Merja. Täältä lähti sinullekin tuo 20 €. Ja ihana, kun olet siellä tekemässä hyvän tekeväisyyttä. Ja tämän takia kannattaa aina tarkistella, kun näitä suomalaisia kaupunkeja ja kuntia, kun siellä nimenomaan niitä kuntia varsinkin, kun niitä on siellä paljon enemmän kuin niitä kaupunkeja, ettei sitten mennä sekaisin. Mekin joudutaan täällä välillä tuotannonkin puolesta tarkistelemaan, että onko se nyt kaupunki vai onko se kunta. Niin kannattaa siellä itsekin sitten vielä ihan varmistaa, ettei sitten mene tuo voitto ihan sivusuun sen takia. Eli ulkomaalaiset kaupungit eivät käy. Mutta mahtavaa. Nyt on Iisalmi, Kemijärvi on kerrottu, ei siis enää noita kahta, eli älä vaan toista näitä kaupunkeja, mitä näkyy tuolla mun ruudulla. Eli mä haluan kuulla tänne uuden idean, uuden kaupungin, mikä päättyy Iihin ja on nimenomaan suomalainen. Eli jos sulla tulee nyt mieleen siellä vaikka Pariisi, niin se on väärä vastaus, koska se on Ranskan pääkaupunki, eiks vaan? Hei, arvan voit ostaa ihan helposti soittamalla ruudussa näkyvään numero 0600 02000 ja sä kuulet heti siellä linjoilla, ootko voittanut jonkun noista meidän mahtavista pikavoitoista. Siellä on kaikenlaisia eriarvoisia pikavoittoja tarjolla ja vielä se 20 000 € arvoinen päävoittokin siellä voi lähteä jo heti seuraavalla puhelinsoitolla vaikka sinulle. Eli hyvin helppo osallistua, eli ei muuta kuin puhelin käteen, teet puhelun ja sieltä sitten heti kuulet, ootko voittanut pikavoiton ja satunnaisessa järjestyksessä sitten teitä arvanostaneita henkilöitä yhdistetään tänne mun suoraan lähetykseen, niin kuin esimerkiksi nyt. Heipä hei, siellä mulla on arvostanut henkilö linjoilla. Kuka siellä? Täällä Martta. Moikka Martta. Mites Martta, paisteleeko siellä päin aurinko vai sateleeko jo vettä? No kyllä niin paistelee, mutta äsken oli taas mehevä kuuro oli. Kyllä satelee välillä vettäkin. Joo, mutta se toisaalta on hyvä, koska luontohan siitä tykkää. Niin tykkää, kyllä. Kyllä. Hei, kerro mulle Martta, mikä kaupunki sulla oli mielessä? Kajaani. Kajaani. No se on aivan oikea vastaus Martta. Kajaani, se on Suomessa sijaitseva kaupunki, mikä päättyy I-kirjaimeen. Ja tästä hyvästä sinulle sitten tuo 20 €, paljon onnea. Ihana, kun olette siellä tekemässä hyvän tekeväisyyttä yhdessä mun kanssa, koska se on kiva voittaa näitä voittoja, pikavoittoja sekä sitten mun tietokilpailuvoittoja, mutta se on ihan mahtava kuitenkin, että tulee se hyvä mieli siitä, että oot siellä tekemässä hyvän tekeväisyyttä. Tuossa tosiaan noita pikavoittoja rullailee ja sieltä voit katsella, mitä kaikkea on mahdollista voittaa. Ja siellä on eriarvoisia lahjakortteja, muun muassa 200 € arvoista lahjakorttia. Siellä on erilaisia kodin tekstiilipaketteja. Nyt kun kesä on tullut, niin ainakin itse tykkään kauheasti sisustaa uudestaan. Ja laittaa ne tavallaan talvijutut sieltä jo jonkun aikaa sitten on ne poistanutkin, mutta ihana tämmönen kodin tekstiilipaketti näin kesäaikaan, niin saat sitten sinne kaikkea uutta ihanaa kesäsisustusta vaikka itsellesi hankittua. Siellä on myös meidän kauppa lahjakortteja, eli jos et ole vielä käynyt tutustumassa, niin kannattaa käydä meidänkauppa.fi. Siellä on kaikkea ihanaa kodin sisustustavaroita.
sulle tarjolla. Sitten on myöskin leffaelämystä, siellä on huiveja, eli siellä on eriarvoisia pikavoittoja, mitä sun on mahdollista sieltä jo heti vaikka seuraavalla puhelinsoitolla voittaa. Mut hei, kaupunkipeliä pelataan nyt mun tietokilpailupelissä ja hei, sieltä mulle saapuukin uusi arvonostanut henkilö lähetykseen. Moikka, kuka siellä? Pirjo. Heippa Pirjo. Mitäs Pirjo maanantaihin? Pilvistä on tällä Lappeenrannassa. Okei. Joo, se on vissiin vähän joka paikassa Suomea nyt, että vähän satelee ja on pilvistä ja aurinkopaista. Mutta toisaalta se on ihan kiva noiden helteiden jälkeen, että on välillä vähän viileämpääkin. Niin, on ihan kiva juttu. Kyllä. Hei, mikä sulla oli mielessä, mikä kaupunki? Rovaniemi. Rovaniemi, se on aivan oikea vastaus. Paljon onnea sinulle, Pirjo, sinne Rovaniemi. Kyllä, se on suomalainen kaupunki ja sieltä löytyy I lopusta, niin siitä hyvästä 20 € lähtee sinulle sinne Lappeenrantaan. Mennään eteenpäin. Eli tosiaan suomalaista kaupunkipeliä pelataan. Ja te ootte hyviä. Yhtään väärää vastausta en ole vielä saanut. Ja mä oon saanut tosi monta voittopottia jo jakaa teille tänään. Mutta mulla on tossa muitakin pelejä teille tarjolla. Nämä ei missään nimessä pääty tähän. Meidän ohjelma on vasta alussa. Mutta nyt seuraava 20 € ne odottaisi tuolla seuraavaa arvonostanutta henkilöä. Iisalmi, Kemijärvi, Kajaani ja Rovaniemi. Siinä on nyt nuo kaupungit, mitä mulle on kerrottu. Eli älä vaan toista noita samoja. Mä en tiedä, montakohan mahtaa Suomessa olla kaupunkeja, mitkä päättyy I-kirjaimeen. En ole ihan varma, nyt en sano mitään, mutta sen tiedän, että Suomessa on 309 kuntaa ja niistä vain ja ainoastaan 108 on niitä kaupunkeja, mitkä luokitellaan kaupungeiksi. Eli jos et ole varma sun vastauksesta, onko sulla mielessä siellä nyt kunta vai kylä vai kaupunki, niin kannattaa tarkistaa, niin ei mene sitten voittosivu sun, koska jos sä kerrot mulle väärän vastauksen, niin sit mä en valitettavasti voi antaa voittoa. Mutta ehkä me saadaan taas oikea vastaus sieltä seuraavalta arvonostaneelta henkilöltä. Heippa, kuka siellä? Outi. Moikka Outi, mistäs päin soittelet? Mäntsälästä. Okei, onko Mäntsälässä sateista tällä hetkellä? On. Vuoroin paistaa ja vuoroin sataa. Joo, niinhän se on nyt koko maassa vissiinkin. Mutta hei, kerro mulle Outi, mikä kaupunki sulla oli mielessä? Lahti. Lahti, no se on ihan oikea vastaus. Lahti, kyllä vain, se päättyy I-kirjaimeen ja Outi, tästä hyvästä sinulle myös 20 €. Hei, nyt on kyllä aika monta kaupunkia jo poissa pelistä. Nyt siellä on Iisalmi kerrottu, Kemijärvi, Kajaani, Rovaniemi ja Lahti. Mitäs muita vielä on jäljellä? Tuleeko siellä jollakin nyt mieleen vielä joku ihan uusi kaupunki, mitä ei olla vielä kerrottu? Ja muistakaa, I siellä pitää olla viimeisenä. Ja hei, arvonostanut henkilö jälleen linjoilla. Moikka, kuka siellä? Armi täällä, moi. No moikka Armi. Mistäs päin Armi olet? Olen Huittisista. Okei, no niin, hyvin tuttu paikka Pohjanmaalle, kun on ajellut mummon luokse, niin siitä usein ohi menee. Joo. Kyllä, ihan tuttu paikka. Hei Armi, kerro mikä kaupunki sulla oli mielessä? No olisiko Pori? Pori on aivan oikea vastaus, Armi. Hienoa. Laitetaan tänne Pori. Se on poissa pelistä. Siitä hyvästä lähti Armille sinne Huittisiin. 20 €. Hei, mulla olisi täällä lisää vielä 20 € jakaa. Eipäs ookaan. Pistetäänpä sinne 40. 40 € pottiin. Pistetään vähän enempi rahaa, koska peli vaikeutuu. Mitä pidemmälle peliä me mennään, totta kai. Koska nyt on näin monta pois jo pelistä. Näin monta kaupunkia. Eli mitä siellä vielä jäljellä on? Iisalmi on kerrottu, Kemijärvi, Kajaani, Rovaniemi, Lahti ja Pori. Vielä siellä on jäljellä, koska muutenhan me ei pottia nostettaisi ja peliä jatkettaisi. Mutta kuka siellä nyt keksii kertoa mulle vielä yhden suomalaisen kaupunki? 0600 02000. Hei, säännötkin rullailee tuolla ruudun alareunassa. Ne voi sieltä lukasta, jos haluat, mutta hyvin yksinkertaisesti voit ottaa osaa Onnen Arpa-ohjelmaan ja arpajaisiin. Eli 0600 02000 numeroon, kun rimpautat, niin sieltä automaatti kertoo sinulle heti, että oletko voittanut sieltä yhden pikavoiton. Eli niitä pikavoittoja, niitä tässä mun vieressä
voi katsastella koko lähetyksen ja mitä kaikkea sieltä voit voittaa. Ja saa tosiaan heti tietää, eli ei tarvitse jäädä jännittelemään sinne pitkäksi aikaa. Sitten satunnaisessa järjestyksessä teitä arvanostaneita henkilöitä yhdistetään tänne mun suoraan lähetykseen pelaamaan mun tietokilpailupeliä. Ja mahtavasti olette tänään pelailleetkin, eli mulla on täällä suomalainen kaupunkipeli käynnissä. Ja sen verran monia vuosia, kun olen tätä tehnyt ja olen todennut sen, että jos jossain te olette hyviä, niin te olette tietämään suomalaisia kaupunkeja. Mutta kannattaa silti kuitenkin tarkistaa, että se vastaus on varmasti oikea. Ja olla tarkkana, että jos nyt joku ei huomannut, niin tuolla on tuo I viimeisenä, eli I pitää olla siellä viimeisenä kirjaimella. Hei, ja mulla on taas arvostanut henkilö täällä tulossa linjoille. Heipä, hei, kuka siellä? Pirjo. No moikka Pirjo. Hyvä, pääsit toisen kerran jo lähetykseen. Joo. Vieläkö tiedät suomalaisen kaupungin, mikä päättyy I? No tuli mieleen sellainen kuin Kemi. Kemi, se on ihan oikea vastaus. Kemi, kyllä vain. Ja se päättyy I-kirjaimen. Mahtavaa, Pirjolle lähti jo toistamiseen voitto suorasta lähetyksestä ja tällä kertaa se olikin 40 €. Mikä sen parempi tapa aloittaa maanantai kuin tekemällä hyvän tekeväisyyttä ja sitten samalla tavoitella näitä mun upeita voittoja täältä suorasta lähetyksestä ja pikavoittoja. Hei, 100 €! Tsinkiriding! Tai jotain sinne 100. 100 €, eli se kertoo nyt siitä, että hirveän montaa vaihtoehtoa ei taida olla enää jäljellä, mitä voi tänne mulle kertoa. Eli jos sä tiedät, niin nyt kannattaa ehdottomasti nostaa se luuri käteen ja lähteä tekemään puhelu. Sieltä tosiaan noita upeita pikavoittoja voit samalla napata itsellesi ja sieltä on paljon niitä lähtenytkin, mutta siellä on vielä kuitenkin niitä tarjollakin tosi paljon. Eli siellä on se päävoittokin 20 000 € vielä jakamatta. Eli 20 000 € voi lähteä vaikka seuraavalla puhelinsoitolla. Se olisi aika mahtavaa, jos mä pääsisin onnittelemaan täällä suorassa lähetyksessä henkilöä, joka on voittanut tuon 20 000 €. Joskus tuossa vuosia sitten, kun meillä Onnenarpaa pelattiin, niin päävoitto lähti ja minulla oli kunnia päästä se sitten ihan semmoisen ison plakaatin kerran jakamaan tonne Porin suuntaan. Lähti silloin meidän päävoitto, niin sillä kerralla mulla oli sitten kunnia päästä tämä ihan henkilökohtaisesti ojentamaan voittajalle. Oli kyllä ihan mahtavaa. Ja hänkin nosti vaan puhelimen käteen ja päätti jostain arvaa tehdä vähän hyvän tekeväisyyttä. Ja sieltä sitten napsahtikin 20 000 €. Olisi se aika mahtavaa aloittaa kesä sillä tavalla. Mutta siellä on kyllä paljon muitakin pienempiä pikavoittoja tarjolla ja vähän semmoisia arvokkaampiakin. Eli on ihan 500 € lahjakorttia, on keittiötarvikesettiä. Itse asiassa multa löytyy juurikin tämän veitsisarjan veitsiä ja ne on ihan huippu hyvät. Mun vanhin lapseni on kokki ja hän arvostaa siis nimenomaan hyviä veitsejä. Hän on niitä meille kotiin ostanut ja ne on kyllä oikeasti tosi hyviä. Ja semmoisenkin setin sä voit voittaa tuolta. Sitten sieltä löytyy Kodin tekstiilipaketteja, tosiaan erilaisia tämmöisiä, mitä nämä nyt on, tämmöistä kodin elektroniikkaa ja muita lahjakortteja, elämyslahjakortteja. Sieltä löytyy muun muassa, jos tykkäät tämmöisistä extreme-jutuista. Siellä on muun muassa mun mielestä semmoinen mahdollisuus, että pääset tämmöiseen tuulitunneliin. Se olisi ihan mahtavaa. Mä haluaisin tuulitunneliin. Mutta se on melko arvokasta. 100 €. Suurin piirtein niillä hujakoilla taitaa pyöriä sen hinta, niin tuolla 100 €, minkä voitat, niin sä voit sitten vaikka tehdä jonkun extreme-jutun. Eli lahjakortin muodossa se tulee ja sitten se voit käyttää niihin, mihin haluat. Hei, siellä mulla on arvanostanut henkilö jälleen linjalla. Heipä, hei, kuka siellä? Leena tällä, terve. No moikka Leena. Mistäs päin soittelet? Sieltä Pohjois-Karjalasta. Okei. Joo, mun aviomies on myös sieltä päin kotoisin. Tuolta Nurmeksen suunnalta. Mistä? Nurmeksen. Joo, me ollaan tätä Liperin puolelta. Okei. No niin, onko siellä lämmintä vai onko viilentynyt? Siellä on aika tuulia ne on ja kylmä on. No niin. No, mutta sitten on hyvä pystytellä sisätiloissa ja pelata Onnenarpaa. Niin on, kyllä. Kyllä. Kerrotko mulle sun vastauksen? Helsinki, no sehän on ihan oikea vastaus. Ja nyt vasta saatiin tänne Helsinki, kyllä, ja sitä hyvästä kuule sinulle sinne 100 €. Laitetaan sinne vielä. Mitäs nyt tapahtuu?
Nyt muutan vähän peliä sulle. Tehdään vähän vaikeampi ja vähän mielenkiintoisempi tästä pelistä. Otetaan tuo I pois. Nyt me ollaan kuultu aika monta suomalaista kaupunkia I:llä, niin vaihdetaan se viimeinen kirjain Yksi. Mitä suomalaisia kaupunkeja päättyy Y-kirjaimeen? Nyt täytyy ihan itsekin miettiä. Pistetään pottiin lisää rahaa, koska peli vaikeutuu. 200 €. Onko näitä olemassa enempi kuin yksi? Mä en tiedä. Mulle ei tule mieleen kyllä yhtäkään suomalaista kaupunkia, mikä päättyy Y-kirjaimeen. Nyt meni vähän vaikeaksi. Menipä hankalaksi. Mitä se nyt tälleen tehtiin? Nyt oli niin hyvä tällainen putki päällä, kun kuultiin Iisalmi, Kemijärvi, Kajaani, Rovaniemi, Lahti, Pori, Kemi, Helsinki. Sitten muutettiin viimeinen kirja 1. Nyt olkaa tarkkana. Jos sulla oli mielessä nyt suomalainen kaupunki, mikä päättyy I-kirjaimeen, se ei kelpaa enää. Nyt se pitää olla suomalainen kaupunki, mikä päättyy Y-hyn. 200 € potissa. Mun täytyy oikein itsekin rupea miettimään, että mikäköhän se voisi olla. Mä en ole mikään kauhean kaupunkiasiantuntija, aika vähän tulee muutenkin matkusteltua tolleen niin kuin Suomen sisällä. Nyt ajateltiin kyllä perheen kanssa kesällä tehdä semmoinen roadtrippi ja lähteä ihan kiertämään semmoisia kaupunkeja, missä ei ole ikinä ennen käynyt. Ei aina tarvitse välttämättä lähteä ulkomaille. Tosin kyllä tuossa ulkomaanreissukin kolkuttelee jo kuukauden päästä. Lähdetään tonne Saksaan mun isän luokse viettämään vähän kesää, mutta ajateltiin tehdä myös tällainen Suomen sisäinen reissu ja lähteä ihan kiertelemään juurikin vaikkapa Iisalmessa, Kemijärvessä, Kajaanissa. Ehkäpä tässä on sitten tää mun roadtrippi ja viimeisenä sitten tietenkin tuo Helsinki. En tiedä. Sitä on vielä jonkun verran kesäsuunnitelmat avoinna. Mutta nyt pitää miettiä, mikä on tuo suomalainen kaupunki, mikä päättyy Y-kirjaimeen. Jos et tiedä, niin ota vaikka sieltä Google esille. Lähde katsomaan sieltä. Vai onko siellä joku, joka kenties on tästä kaupungista? Mä annan pienen vinkin teille vielä. Pienen avun. Koska nyt mä kuulin täältä tuotannolta, että saan lisätä sinne yhden kirjaimen. Edelleenkään en itse tiedä mikä on vastaus, koska mulle niitä ei koskaan kerrota. Mä oon semmonen hölösuu, että mä kuitenkin paljastan sen. No, onpas vähän huonon näköinen Y. Pyydän anteeksi harakan varpaitani. Ehkä siitä saa selvää. Se näyttää enempikin joltakin linnun jalalta, mutta Y se on. Eli 2 viimeistä kirjainta. Molemmat on Y. Mitä ihmettä? Onko joku kenties tästä kaupungista? Sitten se on helppo. Tai jos olet vaikka käynyt tässä kaupungissa. Mutta ainakaan kovin iso se ei välttämättä ole, koska ei ole ainakaan minulle tuttu. Mä pistän 300 € pottiin, koska nyt on sen verran vaikeampi tämä kaupunki, mitä haetaan. Sitten me haetaan sitä tiettyä. Ennen sulla oli paljon vaihtoehtoja. Oli paljon vaihtoehtoja suomalaisia kaupunkeja, mitkä päättyi I-kirjaimeen. Mutta nyt me haetaan sitä yhtä ainoata oikeeta. Yhtä ainoata suomalaista kaupunkia, mikä päättyy Y. Tuleeko mieleen mitään? Jos tulee, niin kannattaa äkkiä ottaa puhelin käteen 0600 02000, koska se voit olla sinä, joka yhdistyy tänne mun suoraan lähetykseen, kenen kanssa sitten päästään, tai kenelle mä pääsen jakamaan sitten ton 300 € oikeasta vastauksesta. Mutta oot tarkka, että sulla on vastauksena oikea vastaus. Okei, mä annan vielä avun, koska tää on niin hankala. Mä annan sulle vielä ensimmäisen
kirja. Ehkä tää auttaa. Näkyykö se sinne? Sitä vähän paksumalla. U-kirjain on siellä ensimmäisenä. Noniin. Onko tää pitkä kaupunki? Lyhyt? Onneksi nykypäivänä on tuo Google, mistä voi aika helposti katsoa vastauksen. Tai jos sulla on joku vanha semmoinen karttakirja, niin jos sieltä löytyisi sitten vastaus, niin kuin joskus ennen vanhaa autoissa oli semmoista isot kartat. Mä muistan semmoisen avulla minäkin olen ensimmäisiä retkiäni suunnistanut, kun ei ollut mitään navigaattoreita ja muita. Ja juuri tuossa mieheni kanssa juteltiin, että kuinka helppoa näillä meidän nykyään lapsilla on, kun ne voi vaan suoraan aina katsoa Googlesta kaikki vastaukset. Minun aikana, kun ei ollut vielä internettiäkään, tai oli ehkä, mutta se oli kovin alkeellinen silloin, kun mä haluin joku ala-asteikäinen. Niin jouduttiin kirjastoon juosta kilometrien päähän katsomaan tietosanakirjoista vastaukset kaikkiin noihin koulutehtäviin ja sitten sieltä kautta tehdä kaikki esseet ja muut. Niin nykyään on niin helppoa, kun ei tarvitse mitään muuta kuin nappaa puhelin käteen ja sieltä vaan katsoa kaikki vastaukset. Ei tarvitse lähteä kirjastoon juoksentelemaan. Voi olla, että et ehtisi edes osallistua meidän ohjelmaan, jos pitäisi kirjastoon lähteä tietoa hakemaan. Mutta onneksi nyt löydät sieltä varmasti puhelimesta helposti vastauksia. Se kannattaa kyllä etsiä, jos et tiedä, koska 300 euron arvoinen on tämä. Eipä sokkaa. Pistetään sinne vielä taikasormella 50 euroa lisää. 350 euroa potissa. Yksi kaupunki. Yhden kaupungin mä haluan kuulla, en enempää. Mutta sen pitää olla oikea. Ja sen pitää alkaa U-kirjaimella ja 2 viimeistä kirjainta täytyy olla Y. 0600 2000. Lähde heti soittamaan ja tekemään se puhelu, jos tiedät oikean vastauksen. Voit ostaa ihan niin monta arpaa kuin haluat. Niitähän ei ole siis missään nimessä rajattu yksi per henkilö, vaan sä voit ostaa sieltä ihan niin monta arpaa kuin haluat. Ja totta kai sun voittomahdollisuudet parantuu, mitä monta arpaa sitten ostatkaan, niin sitä paremmat mahdollisuudet sulla on tänne yhdistyä. Satunnaisessa järjestyksessä teitä yhdistellään tänne, mutta tietenkin se yksikin arpa voi riittää. Voit yhdistyä useammankin kerran. Eli jos nyt olet tiennyt vaikka jonkun aikaisemmista vastauksista, niin ei tarkoita sitä, että et voisi enää osallistua, vaan jos tiedät vastauksen tähän, niin kannattaa lähteä tavoittelemaan 350 euron arvoista lahjakorttia. Eli semmoinen mulla olisi täällä nyt tarjolla. Mä oon saanut jakaa tänään potteja. Hetkinen, lasketaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 voittoa. Ja mä haluan nyt tähänkin oikean vastauksen. Siitäpä syystä mä annan sulle vielä yhden kirjaimen. Vielä yksi laitetaan sinne. Ja arvatteko mikä se on? Se on U. U-Y. No onpas kyllä nyt. Missä suomalaisessa kaupungissa on 2 U-kirjainta ekana ja 2 Y:tä viimeisenä? Muistakaa, ulkomaalaiset ei käy. Eli ulkomaalaiset kaupungit ei käy, jos sulla sellainen on mielessä. 350 euroa lahjakorttina olisi täällä tarjolla. Mulla on täällä toinen peli tuossa vieressä odottamassa, mutta tämä peli pitää saada ensin päätökseen, jotta me päästään sitten siirtymään tuohon toiseen peliin. Ja mä voin sanoa, että toi toinen peli on yksi teidän lemppareista. Ja se on yksi minunkin lemppari. Mutta tää pitää saada päätökseen. Ja kun 8 voittajaa mulla on ollut jo lähetyksessä, eikä yhtäkään väärää vastausta en ole kuullut, niin pidetään sama linja. Ei siis vääriä vastauksia. En halua kuulla mitään ulkomaalaista kaupunkia, enkä myöskään mitään suomalaista kuntaa tai kylää. Tiedätkö sinä, mikä tuo kaupunki on? Nyt kannattaa ehdottomasti lähteä osallistumaan ja tekemään hyvän tekeväisyyttä. Mieli ry on meidän tuo kampanjakohde tällä hetkellä. Eli tuotot menevät sinne ja erittäin tärkeällä asialla tuo Mieli ry on. Ja jos pystyt ja haluat, niin nyt sulla on mahdollista päästä tekemään hyvän tekeväisyyttä ihan sieltä sun omasta kotoa käsi. Hei!
400 euroa pistän pottiin, koska nyt on kyseessä aika vaikea. Tämä on mun viimeinen tarjous, eli nyt ei kannata jäädä odottelemaan, että potti siitä nousee. Se ei enää nouse. Tämä on tässä pelissä viimeinen tarjous. Montakohan kirjainta tuossa kyseisessä kaupungissa mahtaa olla? Mahtaakohan se mahtua tohon? En tiedä, montako kirjainta siinä on. Siellä varmasti joku nyt tietää jo oikean vastauksen, mutta tosiaan viimeinen tarjous on nyt tällä hetkellä. Enempää en tähän peliin pottiin laita. Seuraavassa pelissä aloitetaan sitten taas vähän pienemmästä, koska on helpompaa, niin kuin esimerkiksi kun aloitettiin meidän peli, niin mä kysyin suomalaista kaupunkia, mikä päättyy Iihin, niin totta kai kaikki vaihtoehdot, kun oli siellä vapaana, niin 20 euroa sitten lähti ensimmäiselle voittajalle, ja kun aloitetaan uusi peli, niin tietenkin pottikin pienenee. Mutta se kyllä siitä sitten taas varmastikin nousee, mutta nyt olisi tämän hetken tässä lähetyksessä suurin potti mulla täällä tarjolla. Eli 400 euroa, mutta viimeinen tarjous. Iisalmi, Kemijärvi, Kajaani, Rovaniemi, Lahti, Pori, Kemi, Helsinki, ja niistä on jo potit jaettu. Eli mikä on tää viimeinen vastaus? Hei! No niin, mulle kerrotaan nyt täällä, että aiotaan antaa teille vähän apuja, koska tää ilmeisesti on aika vaikea. Mä kerron sulle kohta, kuinka monta kirjainta tässä kyseisessä kaupungissa on, jos se auttaisi vähäsen. Katsotaan, kohta saadaan se varmaan tuolla. Oho! Mitä? Montako siellä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 yhteensä. Olisin mä oikein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kyllä, 13, mutta sieltä puuttuu siis vielä 9. 9 puuttuu vielä. 9 kirjainta. Ei ole helppoa, ei ole helppoa. Mutta 400 euroa on potissakin. Jos sä tiedät kaupunkeja ja tiedät tämän kyseisen kaupungin, niin nyt ei kannata jäädä sinne jahkailemaan. Nyt kannattaa lähteä tekemään hyvää tekeväisyyttä ja tavoitella tuota 400. En tiedä, ketä kaikkia teitä mahtaa siellä tähän aikaan maanantaina olla telkkariruutujen ääressä. Siellä on lounasaikakin tähän aikaan. Syötkö sä kenties siellä lounasta ja pelailet? Mulla jäi tänään lounas välistä, mulle tuli taas yllättäen 1-2 niin kiire aamulla, että en kerennyt syödä. Mä meinasin syödä, mä otin jo mun eilisen tonnikalakastikkeen sieltä hellalle ja en ehtinyt sitä lämmittää, mutta mä kerkäsin sieltä 3 lusikkaa lennossa äkkiä syödä. Tässä rupeaa olemaan vähän nälkä itselläkin jo, mutta en tiedä mitä sitä tänään söisi sitten. Jotain ehkä kanasalaattia ehkä. 2 viimeistä on siis Y-kirjaimia, 2 ensimmäistä U:ta. Mutta saadaanko me tonne keskelle vielä jotakin kirjaimia? Voisiko olla mahdollista, jos mä saisin tonne saada vähän enempi apuja meidän ihanille hyväntekijöille, koska me halutaan oikein. No niin, kun minä pyydän, minä saan. Eli 2 A-kirjainta on nyt. Miten tää on tällaisia tuplakirjaimia? U, A, A, Y. Mitä ihmettä? Onko tää vaan joku vokaaleitten vokaalirivi, mikä tänne tulee? Ei ole. Kyllä se on suomalainen kaupunki, mitä tässä haetaan, mutta jos tässä on nyt niin paljon vokaaleja, niin pitäisikö sitä konsonanttejakin saada sinne väliin? Mä nyt yritän tässä kovasti miettiä sun kanssa, että mikä toi mahtaa olla. Sen tiedän ihan varmasti, että itse en ole kyllä varmastikaan tässä kyseisessä kaupungissa koskaan käynyt, koska muuten se olisi tuttu. Mutta nyt on kyllä pistänyt tuotanto aikamoisen maanantai-haasteen teille sinne. Aikamoinen, mutta potissakin on 400 euroa. Hei, 0600 02000.
Mikäli et tiedä vielä, miten tämä peli täällä toimii, niin kerrotaanpa säännöt tässä välissä. Eli 0602000 on siis toi meidän arpajaislinja. Eli voit lähettää totta kai myös tekstiviesti, mutta nyt kannattaa soittaa 0602000. Saat heti tietää, ootko voittanut siellä tuommoisen jonkun pikavoiton. Eli siellä on esimerkiksi tuo Applen tuotepaketti. 5000 € on sen arvo. Sekin olisi aika kiva voittaa. Tai sitten toi mökkilomalahjakortti. Toi muistaakseni Himokselle. Ja se on aika hieno porealtainen myöden kuule tuo Himoksen kaikista upein mökki. Niin sekin on mahdollista voittaa heti seuraavalla puhelinsoitolla. Sitten tällaisia ruokakaupan lahjakortteja, toi tulisi tarpeeseen nyt kun ruoahinta on pilvissä. Se menee aina 100 heittämällä ruokakauppaan, kun meitä sitten loppupeleissä sulla on joku sinne yksikassillinen ruoka. Et kyllä ihan voin sanoa, että tälleen niin kuin suurperheellisellekin on suurperheen äiti, niin melkoista tuo rahan määrä, mitä siihen ruokaan saa kulumaan. Sitten kun sen pitäisi kuitenkin olla melko terveellistäkin, tai ei melko, vaan pitää olla terveellistä, niin se on aika hurjaa tällä hetkellä. Eli ruokakaupan lahjakorttikin kyllä kelpaisi ainakin minulle, helpottaisi huomattavasti. Siellä on siivouslahjakortti, ai että. Mä just kuulkaas puhuin mun miehelle tästäkin, että olisi ihana kun saisi siivoojan kotiin. Kun on työt ja sitten on pienet lapset ja sitten pitäisi tehdä ruokaa ja pitäisi siivoa kotiin ja pitäisi viedä lapset harrastuksiin ja välillä tuntuu siltä, että ei aika riitä, niin tuommoinen siivouslahjakortti, sekin kelpaisi. Eli tosi upeita, mahtavia, hyödyllisiä pikavoittoja siellä tarjolla on. Mutta hei, meidän pelikuulkaus päättyy. Eli 0602000 sinne kun soitat siis, niin saat tietää, ootko mahdollisesti voittanut pikavoiton ja sitten sulla on mahdollisuus myös yhdistyä nyt tänne mun suoraan lähetykseen ihan tuota pikaa, koska meidän tietokilpailu päättyy. Sitten ei enää ole aikaa osallistua. Sitten pitää vaan jäädä sinne kuuntelemaan, kun joku muu tulee viemään tuon 400 € sun nenän eestä. Eli kannattaa lähteä tekemään puhelun nyt, niin satunnaisesti sieltä sitten joku teistä ihanista hyväntekijöistä kohta pääsee höpöttelemään mukaan tänne suoraan lähetykseen. Mua ei tarvitse jännittää ollenkaan. Mä annan sulle täältä vaan 400 € oikeata vastausta vastaan. Eli 400 € lahjakortti, sieltä on sitten mahdollista nyt ihan tuota pikaa jo jonkun itselleen napata. Se on suuri voitto, mitä mä tänään on täältä päässyt jakamaan. Aikaisemmin jaettiin vähän pienempiä voittoja Iisalmesta, Kemijärvestä, Kajaanista, Rovaniemistä, Lahdesta, Porista, Kemistä, Helsingistä, mutta nyt olisi mahdollista toi suurempi lahjakortti, suurin tähän mennessä. Tuu hakeen se, päästään siirtyy tuohon seuraavan pelin, se nimittäin ottaa tuossa mun vieressä. Eli nyt ei ole enää kauaa aikaa, nyt kannattaa toimia, koska meidän tietokilpailu päättyy. Jos sä siis tiedät oikean vastauksen, tietenkin sun pitää tietää oikea vastaus. Voit totta kai ostaa arvan, tehdä hyvän tekeväisyyttä ja sitten päättää vaan olla yhdistymättä suoraan lähetykseen. Eli me soitamme sitten sinulle päin. Eli jos sun puhelin nyt siellä soi, niin kannattaa kohta vastata, koska se voi olla me, jotka täältä soitellaan sulle ja sitten sut yhdistetään tänne suoraan lähetykseen, jos haluat. Mutta jos et tiedä vastausta, niin voi aina sanoa sitten en halua yhdistyä. Mutta nyt kannattaa vielä selvittää se vastaus, ettei sitten mene tuo 400 € lahjakortti huti, jos sinä olet se onnekas, joka sitten tänne kohta pääsee mukassa höpöttelemään. Mutta ensin pitäisi tietää tuo kyseinen kaupunki, mitä me täällä haetaan. Mikä se voisi olla? Mikä voisi olla tuossa seuraavat kirjaimet? UUAAYY. Kylläpäs on nyt meidän, kuulkaas, tuotanto valinnut haastavan pelin heti näin maanantai aamupäiväksi. Tai päivähän se nyt oikeastaan jo. Niin muutakin maanantait alkaa ainakin itsellä välillä vähän tahmeesti. Tänään on mahtava maanantai. Musta on ihanaa, että mä pääsin tänne teidän kanssa pitkästä aikaa pelaamaan. Mulla on ollut tosi kova ikävä tätä. Niin täällä ollaan nyt ja on onneksi saanut kaikki voittajat linjoille. Eli ei ole yhtään väärää vastausta tullut. Pidetään sama linja ihan koko lähetyksen ajan. Niin voisitte hyvillä mielin lähteä kaikki viettämään maanantai-päivää, vaikka siellä kovinkin sateista vissiin nyt paikoittain on. Viime yönäkin ainakin, mä oon siis tuolta Lohjalta, asun Lohjalla ja heräsin yöllä siihen, kun tuli niin kova myrsky, että tuntuu, että
katto lähtee irti. Mun piti mennä ihan terassille katsomaan, että onko mun terassikalusteet enää paikallaan ja kaikki perkolat ja muut, vai onko ne lähteneet ihan myrskyn matkaan. Mutta kyllä ne siellä pysyy. No vähän semmoinen suojassa kuitenkin se meidän piha, kun siinä on semmoinen iso puu, niin se vähän suojasi sitten sitä, että pysyy kalusteet paikallaan. Mutta aikamoista myrskyä heittelee nyt. Toivotaan, että sitten heinäkuu ainakin olisi lämmin, kun on itselläkin kesälomat. Mutta hei, 400 € nyt olisi täällä jaossa. Ja meidän tietokilpailu on päättymässä. Eli kuka sieltä mahtaa tulla nappaamaan itselleen nyt tuon 400 €? Täällä se vielä on. Ensin pitäisi tietää vastaus, mutta teettekö te, kohta se ei enää ole tossa. Kohta se vilkkuu siellä jonkun ihan teidän arvonostaneen henkilön lompakossa. Mutta nyt se vastaus pitäisi saada tänne ihan tuolta pikaa. Ja ainoa tapa päästä tänne suoraan lähetykseen on soittaa tuohon numero 0600 2000. Ja sieltä siis automaatti vastaa sinulle, eli se ei ole siis suora numero tänne mun suoraan lähetykseen, vaan sieltä automaatti vastaa sinulle ja kertoo, ootko voittanut pikavoiton. Ja täältä näkyy vielä osallistumisohjeita, myös ne rullaa tuolla alareunassa ruudussa, eli sieltäkin voi niitä tarkastella, mutta ohjeet näkyy tässä, eli hyvin helppo osallistua. Ja sitten sun on mahdollista nyt, kun mun suora lähetys on käynnissä, niin lunastaa itsellesi pikavoitto ja tuo 400. Eli sä voit tietenkin ostaa noita arpoja ihan 24/7, niitä voi ostaa tekstiviestillä, niitä voi ostaa myöskin tietenkin sitten ihan soittamalla. Ja samalla tuet Mieli ry:n toimintaa, mikä on tänä päivänä hyvin tärkeä järjestö. Eli samalla teet hyvän tekeväisyyttä ja sitten voit voittaa pikavoiton. Mutta nyt kun sä oot siellä TV-ruudun ääressä mun suoran lähetyksen aikana, niin nyt kannattaa osallistua, koska nyt sä voit voittaa jopa 2 voittoa. Eli sä voit voittaa tuon 400 € ja myöskin sitten mahtavan pikavoiton. Mietti, kun sieltä lähtisi kuulkaas joku kotiteatterisarja sinulle tähän maanantaihin ja 400 €. Se on kaikki mahdollista yhdellä puhelinsoitolla ja samalla teet hyvän tekeväisyyttä. Saat hyvän mielen itsellesi. Hei, kello käyntiinkö? Nyt tää kuulkaas päättyy kohta. 2 minuutin kello lähtee sieltä. 3, 2, 1, sieltä lähti kello käyntiin. Kohta mä saatan ne 400 € voittajan lähetykseen. Toivottavasti, koska tää nyt ei ole mikään ihan hirvittävän helppo tää kysymys. Ja tää niin kun, kaupunki, mitä me haetaan. Nyt jos vielä ei ole oikeaa vastausta tai sulla ei ole mitään vastausta, niin nyt sulla on vielä minuutti 45 aikaa se selvittää. Äkkiä sieltä vaan Google esiin, katot sieltä oikean vastauksen. Tuut nappaan ton 400 €. Siinä se vielä toistaiseksi vilkuttelee sinulle. Meidän tietokilpailu on päättymässä. Ihan tuota pikaa päästään siirtymään uuteen peliin. Mulla on se tuossa valmiina. Eli missä nimessähän meidän ohjelma ei pääty. Eli meidän ohjelmahan tässä jatkuu vielä noin vähän reilu tunnin ajan. Ja ainoastaan tämä kyseinen peli on päättymässä. Paljon onnea edellisille voittajille. 8 voittajaa mulla täällä oli jo. Iisalmi, Kemijärvi, Kajaani, Rovaniemi, Lahti, Pori, Kemi, Helsinki. Niistä kaikista olen voitot jo jakanut. Ja nyt vielä tästä yhdestä. Päästään taputtelemaan kaupunkipeli päätökseen ja siirtymään ihan toisenlaiseen peliin. Se on ainakin mun lempparipeli. Mä tykkään tosi paljon pelata sitä ja mä tiedän, että se on monen teistäkin lempipeli. Hei, kohta minuutti enää kellossa aikaa. Se on minuutti aikaa vielä selvittää mulle, mikä on tämä ihme kaupunki Suomessa. Onko toi tuotantokaan nyt ihan varma, että tämä on nyt suomalainen kaupunki? Kyllä se on. Ei me muuten kysyttäisi sitä täällä. UUAAYY. Mikä se voisi olla? On hankala, on haastava, mutta hei,
olisi tyhmä pelata semmoisia pelejä, jotka olisi tosi helppoja, niin kyllä me halutaan haastaa teitä myös sinne kotisohville, että tämä olisi kuitenkin mielenkiintoista. Ei täällä kuitenkaan mitään ala-asteelaisia enää olla ja muuten hei, täysi-ikäinen pitää ollakin, että saa osallistua. Eli jos oot siellä nyt vaikka kesälomalainen, alaikäinen, niin älä osallistu ilman sun vanhemman läsnäoloa. Että te voitte yhdessä vaikka sitten iskän tai äipän kanssa osallistua tai jonkun aikuisen sisaruksen, mutta älä soita, jos olet alaikäinen. Muista, tämä on K18-peli. UUAAYY. Mitkä on ne kirjaimet, mitä me laitetaan sitten tonne väliin? 18 sekuntia, hei kellossa enää aikaa. Kohta lähtee viimeiset 15. Jännitys tiivistyy. Mä haluan tietää oikean vastauksen. 10. 7. Jännäksi menee. Tietääköhän siellä kukaan? Onkohan tää liian vaikea? No toivottavasti ei. Nyt siellä on enää vaan pari sekkaa kellossa ja kello on 0. Finito. Kenen kanssa me tehdään tästä pelistä finito? Hei, nyt tai ei koskaan. Kuka hakee multa 400 € nyt täältä? Hänen pitäisi olla jo täällä. Miksei mun arvostunut henkilö on yhdistetty jo? Mä odotan täällä. Odotan oikeaa vastausta. Odotan innolla myös, mikä on oikea vastaus. Hei, meidän tietokilpailu oikeasti nyt päättyy, mutta ei ohjelma pääty tietenkään. Eli älä vaan sulje telkkaria, vaan lähde tavoittelemaan sitten, jos tämä potti menee sivusuun, niin tuosta mun seuraavasta pelistä sitten niitä tulevia voittoja. Mutta nyt pitäisi tää peli nyt taputella tästä ensin alta pois. Vielä kerkeet, koska mun puhelin ei ole täällä soinut. Eli 0600 02000. Vielä ehdit. Sulla on vielä mahdollisuus yhdistyä. Niin kauan aikaa, kun täällä ei puhelin pirise, niin kauan aikaa siellä on kaikilla teillä mahdollisuus. Ja 0600 02000. Yksi puhelinsoitto on yhtä kuin yksi arpa. Ja nyt kannattaa ostaa, koska tosiaan 2 voittoa voit voittaa jopa yhdellä puhelinsoitolla. Ja noita aivan upeita pikavoittoja, niitä voi nyt tässä sitten ennen kuin tänne arvaostanut henkilö yhdistyy, niin ihastella. Siellä on tommonen hengitysharjoituslaite. Mitäköhän sillä tehdään? Ihan uppo-outo juttu minulle. Sitten on meidän kaupan lahjakortti, jos olet käynyt tutustumassa meidänkauppa.fi, niin kannattaa käydä. Kodin tekstiilipaketti, tää kelpaisi mulle. Sitten siellä on se aivan ihana siivous lahjakortti kanssa. Hei, Powerparkki. Toi olisi mahtava, koska tälleen niin kun meilläkin paljon lapsia on, niin just tuossa laskettiin, että paljonkohan mahtaa mennä Linnanmäelle tänä kesänä. Tai vaikka jos lähtisi Powerparkkiin, niin melko suolainen summa se kyllä tänä päivänä on, jos meinaa niin kuin koko perheen voimin. Ja jos on paljon lapsiakin, niin lähtee tuonne huvipuistoon. Se on melkein saman verran, kun ostasit itsellesi vaikka viikonlomaan jonnekin Keski-Eurooppaan. Tai on, no riippuu, voi se olla, joo, suurin piirtein. Kun kaikki syömiset ja juomiset siellä ja kaikki rannekeliput ja muut, niin kyllä se vaan. Sitten kaikki hattarat ja popcornit ja pelit ja muut, mitä siellä on, pelataan niitä kaikkia erilaisia pelejä ja sitten siihen vielä tosiaan ne pannukakut ja kermavaarat ja hillotti. Kyllä se kuule maksaa. Se maksaa aika paljon, mutta tuolta on mahdollista napata myöskin tommonen Powerpark-lahjakortti itselleen. 0600 02000. Lähde tekemään tästä maanantaipäivästä vähän jännittävämpi ja sitten teet mun kanssa samalla hyvän tekeväisyyttä. Mun nimi on siis Pia Sarkkinen ja täällä taas pitkästä aikaa teidän kanssa pelaamassa. Aivan mahtavaa. Ihana kuulla teidän kaikkien ihan hyvän tekeväisyytekijöiden ääntä siellä ja ihana saada höpötellä teidän kanssa. Se on paljon mukavampaa kuin tämmönen yksi höpöttely. Mieluummin mä teidän kanssa juttelen, joten täällä mä odotan innoissani, että kuka mahtaa olla se ihana arvanostanut henkilö, joka tänne kohta tulee ansaitusti nappaamaan 400 € oikeata vastausta vastaan. Kello on 0. Vielä ei ole mun puhelin täällä pirissy. Täällä mä yksin höpöttelen. Nyt toivotaan, että kohta täällä soi studiossa puhelin. Jännitys tiivistyy. Kuka mahtaa olla? Hei!
niin, ihanaa. Siellä mulla on arvostunut henkilö linjalla. Heippa, kuka siellä? Kysytkö sitä Uusi Kaarle Pyytä? Kyllä, sitä vain kysyn. Hei, mahtavaa! Mikä sun nimi on? Ellen Kiuru, Imatralta. No, minkälainen keli on Imatralla? Sanotko, että olet Imatralta? Joo. No niin, onko siellä tällä hetkellä sateista? Ei, kun tää tuulee ja aurinko paistaa. Okei. No niin, no mutta hyvä, että vähän sentään jossakin paistelee aurinkokin. Joo. Mutta hei, mahtavaa! Voitit 400 € ja oikein paljon onnea ja kiva, että olet tekemässä siellä hyvän tekeväisyyttä mun kanssa. Ja oikein ihanaa maanantai-päivää sinne Imatralle. Jee! Tälleen me saatiin meidän ensimmäinen peli päätökseen. Ja sit vaihdetaan peliä. Otetaan täältä, kuulkaas. Rullataan tämä pois. Noin. Ja otetaan täältä. Jännitys tiivistyy, mikä se mahtaa olla. Ristikkopeli. Tää on mun lemppari. Mä rakastan tätä peliä. Ottais maahan kynät jäi, kuulkaa, tänne edelliselle pelille, niin haetaan ne sieltä. No niin. Ristikkopeliä pelataan. Pistetään pikkasen olipas painava. Onko se nyt hyvä? Noniin. Mennään vähän lähemmäs vielä, ettei jäädä tonne ihan taka-alalle. Mä olin yleensä aina koulussakin se tyttö, joka halusi aina sinne takapulpettiin istumaan. Mä en tiedä miksi vaan. Mä oon niinku tällaisella alalla, mutta silti mä aina jotenkin vetäydyn sinne taka-alalle, jos mä oon jossain. No mut hei, ristikkopeliä pelataan, eli on varmasti monelle tuttu, mutta kerrataan säännöt nyt vielä. Elikkä 5 kirjaimista sanaa haen. Suomenkielinen perusmuodossa oleva sana. Toisena kirjaimena pitää olla A, myöskin viimeisenä kirjaimena A. Ensimmäinen kierros on aina helpoin, koska sä voit kertoa mulle ihan minkä sanan tahansa, mikä käy tohon, mutta sitten jatkossa se vaikeutuu, koska sä et saa toistaa mitään samoja kirjaimia samalla rivillä. Mutta me kertaan näitä sääntöjä teille kuitenkin koko ajan. Nyt on toistaiseksi vielä helppo kierros, koska sä voit kertoa mulle ihan minkä tahansa sanan, missä vaan toisena kirjaimena on A, viimeisenä kirjaimena A, ei mitään kirosanoja sitten. Semmosia ei saa kertoa. Eikä yrityksiä. Eli ei kirosanoja eikä yrityksiä. 20 € on potissa nyt ensimmäisestä sanasta. Ja tää peli on siitä kiva, että te itse rakennatte tämän pelin. Eli te rakennatte sen just semmoiseksi, kun te haluatte. Joko se on vaikea tai se on helppo. Ja hei, siellä mulla on ensimmäinen arvostunut henkilö tähän pelin linjoilla. Heipä, hei, kuka siellä? Hei. Moikka. Kuka siellä? Täällä on Aili Perttelistä. No terve Aili. Onko Aililla ollut mukava maanantai? No vettä tällä sateelle ja istun tässä sohvassa ja katsellaan miekään televisioon. No niin, mutta mikä sen parempi tapa viettää maanantai-päivää? Ihan vaan rennosti. No niin. Ja varsinkin sadepäivää. Mutta hei Aili, kerro mulle, mikä sana sulla on mielessä? Uusi Kaarle Pyy. Se oli se edellinen peli, eli nyt jos katsot telkkaria, niin täällä on ristikkopeli käynnissä. Näetkö mut sieltä? Joo. Niin sun pitäisi kertoa mulle 5-kirjaiminen sana, mikä käy tohon, missä on toisena kirjaimena A ja viimeisenä A. Kauha. Kauha. No niin. Hienoa Aili, saatiin peli käyntiin. Elikkä onnea sinne Ailille. 20 € lähti sulle. Tosiaan tuo uusi Kaarle Pyy, niin se meni jo äsken se peli. Onpas nyt vähän huono tää tussi, vaikka mä vaan osaa käyttää näitä. Elikkä nyt kun kauha kerrottiin, niin älä toista samoja kirjaimia samalla rivillä. Eli nyt sä et voi kertoa mulle enää 5 kirjaimista sanaa, missä ensimmäisenä on K. Eli nyt se ei saa alkaa K-kirjaimella. Myöskään kolmantena ei saa esiintyä U-kirjainta, eikä 4. H-kirjainta. Eli olkaa tarkkana tämän kanssa. Hei, siellä mulla on arvostanut henkilö jälleen linjalla. Moi, kuka siellä? Sirkka. No moikka Sirkka. Mitä Sirkan maanantai-päivään kuuluu?
Ihan kivasti menee. Ei mitään valittamista. Ihana kuulla. Se on hyvä, että on kaikki asiat hienosti. No kohta toivottavasti vielä paremmin, kun laitetaan sinulle täältä 20 € lahjakortti, mutta Sirkka, kerro mulle sana ensin. Muista älä toista samoja kirjaimia. Joo, eli vahva. Vahva. Joo, se on Sirkka aivan oikea vastaus. Vahva, kyllä. Vahva, ja siitä 20 € sinulle, paljon onnea. No niin, taas peli vaikeutui. Eli mitä pidemmälle mennään tätä ristikkoa, niin kuin huomaatte, peli vaikeutuu. Eli nyt sä et saa enää sanoa mulle sanaa, mikä alkaa K:lla tai V-kirjaimella. U ja H ei saa esiintyä tuolla, eikä H ja V. No niin, ja täältä tulee taas arvaustanut henkilön linjoille. Hei vähi, kuka siellä? Toni, moi. Moikka Tane. Hei, pitkästä aikaa saada mies tänne linjoille. Mistä päin soittelet? Salosta soittelen. Okei, no sit se on aika lähellä siinä, missä minäkin asustelen. Sataako vettä? Ei, parhaalla. No niin, no hyvä. Mutta hei Tane, pistän sulle 20 € tulemaan sinne Saloon. Kerro mulle sana, mikä tulee kolmanneksi, mutta muista älä toista noita kirjaimia. Mä olin vastaamassa siihen kaupunkikysymykseen. Joo, ei se meni jo valitettavasti. Ootko telkkari ääressä? Joo. No niin, sä näet mut täältä. Täällä ollaan. Niin kerro mulle, mikä sana tulee tähän kolmannelle riville tässä ristikossa. Muista, älä toista näitä samoja kirjaimia. Elikkä ne ei saa toistua millään rivillä. Tuleeko mieleen jotakin? Ei tule mieleen. Mä olin tosiaankin sinne kaupunkikysymys vastaamassa. Joo, okei, no mut hei, jos ei tule nyt mitään mieleen, niin tehdäänpä niin, että toivottavasti yhdistyt uudestaan kohta tänne, niin mieti joku sana valmiiksi. Ja sitten toivottavasti päästään juttelemaan taas uudestaan kohta. No, tää menee niin, kato, tää on vaikea peli ja sitten tää menee niin tosi nopsasti, eli miettikää nyt siellä, jos joku tietää sanan, mikä sopii tolle kolmannelle riville. Kiitos tänne kuitenkin hei, että oot tekemässä hyvän tekeväisyyttä. Se on kuitenkin tässä kaikista tärkein. Ja siellä mulla jälleen arvonostanut henkilön linjoilla. Heipä hei, kuka siellä? No Tatu. No tää on moikka Tatu. Mistä Tatu soittelee? Kiurveeltä. Mistä? Kiurveeltä. Okei. Minkä sellaista Kiuruveellä on tällä hetkellä? Vettä tullut kuin turkin hihasta. Okei. No Kiuruvedellä luonto sitten ainakin nauttii. Juu. Hyvä. Ja sadepäivänä on ihana viettää aikaa telkkari ääressä. Mutta Tatu, kerro mulle, mikä tuohon kolmannelle riville sopii. No pannaan vasta. Vasta. Sanoitko vasta? Niin. Eiku hetkinen. Ei se käy vasta. Pannaan pappa. Se nyt ei vissi, ei saa kahta kertaa ei voi vastata valitettavasti. Voi ei. Eli kerrotaan säännöt nyt vielä kerran. Elikkä katsotaan nyt tarkkaan. Eli älä toista kirjaimia. Kiitos kuitenkin Tatu, että olet siellä mukana tekemässä hyvää tekeväisyyttä. Se on ihana asia, mutta nyt olkaa tarkkana, ettei mene potit sivusuun. Eli nyt ei vääriä vastauksia enää. Eli jokainen siellä teistä, jotka haluatte osallistua nyt, niin miettikää, mikä voisi olla se sana, mikä käy kolmannelle riville. Eli ekana ei saa olla K eikä V. Eli siihen ei käy vasta. Siihen ei käy esimerkiksi kahva. No kahva ei käy, koska siinä on jo vahva. Eli U ja H ei saa olla tossa, H ja V ei saa olla tässä. Ja toisina ja viimeisenä kirjaimena täytyy löytyä A. Eli mitä pidemmälle mennään peliä, niin sitä vaikeammaksihan tää käy koko ajan. Ja sen takia nyt vielä, kun on suhteellisen helppoa, mutta silti ollaan kuultu 2 väärää vastausta, niin nyt ei enää vääriä vastauksia. Koska miettikääpä sitten, kun me ollaan täällä, kuinka vaikeaa se sitten on. Onko tämä maanantaille sitten liian haastava? Kyllä te hyviä tässä pelissä ootte, mutta nyt on kuullut 2 väärää vastausta tolle riville. Tietääkö siellä joku, mikä siihen voisi käydä? Missä ei siis toistu nuo mitkään kirjaimet. Eli K ja V ei saa olla tossa. U ja H ei saa löytyä tosta. H ja V ei saa löytyä tosta riviltä. Ja sitten taas seuraava peli, niin se eliminoi lisää noita kirjaimia. Hei
Hei, siellä mulla on arvostunut henkilö linjoilla. Heipä hei, kuka siellä? Seija. No moikka Seija. Mitä kuuluu pitkästä aikaa? No kiitos, ihan hyvää. No niin, kiva kuulla. Tiedätkö sinä Seija nyt, mikä sana kävisi tuohon 3. riville? Haapa. Haapa. No sehän sopii. Haapa, hyvä Seija, täältä 20 euroa sinulle. Oho. Miten mä en osaa kirjoittaa? Tiedättekö, että näillä tusseilla on hyvin vaikea kirjoittaa, kun tässä on niin kuin toinen pää on tuommoinen paksu ja toinen pää on tuommoinen ohut. Sitten kun se vähän kääntyy siellä kädessä, niin sitten kirjaimet näyttää tolta. Eihän tästä tule mitään. Mutta oikea vastaus oli silti haapa. Siitä lähti Seijalle 20 euroa. Mennään eteenpäin, mutta hei nyt huomatkaa, taas on kirjaimia eliminoitu pois. Laitetaan tuohon vielä. Voi että. Mä tarvin jonkun koulutuksen, kynänkäyttökoulutuksen itselleni. Miten käyttää tusseja. No niin, hei siellä mulla on arvostunut henkilö jälleen linjoilla. Heipä hei, kuka siellä? Krista. Moikka Krista. Mistäs päin Krista soittelet? Salosta. Ai säkin oot Salosta. No niin, toivotaan, että Kyllä. nyt Saloon menisi sitten ensimmäinen potti tänään. Tiedätkö, mikä sana käy nyt 4. rivillä? Tää tuli vähän nopeasti nyt, eli siellä ei sitten Elikkä aaria. Aaria. No niin, hyvä. Aariahan Krista käy mahtavasti. Hyvin nopeasti kyllä keksit sanan tohon ja huomasit, että toista nimenomaan noita samoja kirjaimia. 20 euroa, hei Krista, sulle sinne Saloon. Paljon onnea ja kiva, kun oot tekemässä siellä hyvän tekeväisyyttä. Hei, huomatkaa, nyt ollaan jo 4. rivillä ja nyt on sitten jo haastavaa. Eli K, V, H ja A ei saa olla ensimmäisenä kirjaimena. U, H, A ja R ei saa toistua tuolla 3. rivillä. Eikä myöskään H, V, P ja I tossa. Hei, siellä on jälleen arvostunut henkilö linjalla. Heipä, kuka siellä? No niinpä, Helka täällä. No moikka Helka, mistäs päin Helka sinä olet? Joensuusta. No niin, minkälaista Joensuussa tällä hetkellä? No vettä sataa vähän väliin. No niin, voi että. No Näin. mutta se on ihan hyvä toisaalta Ja- välillä näinkin. No Mut hei, näin on. kyllä. Hei, ehditkö keksiä sanan tohon 5. riville? Kyllä ehdin. Laina. Hienoa, katsotaan käykö se. Kyllä vain, hei, mahtavaa. No käypis. Kyllähän se käy ja 20 euroa täältä sitten lähtee myöskin sinulle. Oikein paljon onnea sinullekin. Mutta mennään eteenpäin. Nyt on jo vaikeeta. Nyt me ollaan jo 6. rivillä. Joo. Nyt tarvii varmaan vähän aikaa miettiä, vai tarviiko? Tiedätkö heti vastauksen? Eli kauha, vahva, haapa, aaria, laina. Ne on nyt kerrottu. Mitä sinne 6. riville nyt voi enää laittaa? Nyt on aika paljon eliminoitu pois kirjamme. Eli jos sulla on mielessä siellä nyt sana, mikä alkaa K-lla, V-llä, H-lla, A-lla tai L-llä, ne on vääriä vastauksia. Unohda ne. Jos sieltä esiintyy U, H, A, R, I tossa, niin sekin on väärin. Ainoa oikeastaan, hei, mihin käy A-kirjain enää, on toi 4. rivi. Hei, arvostunut henkilö linjoilla. Heipä hei, kuka siellä? Täällä on Aili. Heippa Aili. Mitä kuuluu sun Hei. maanantaihin? No mitäs tässä istuu ja katson telkkaria. No niin, parasta. Kerro mulle Aili, mikä sana sulle tuli mieleen. Kerkesitkö tonne 6. jo keksiä jonkun? Ai, mitä kysytin mä? Mulla on tää Mikä, ristikkopeli täällä käynnissä, jos näet minut sieltä ruudusta. no en näe, kun mulla on eri puhelin tässä nyt. Okei. Tuo naapurin puhelin, kun... Okei. Eli et tiedä vastausta. En tiedä, en ole kahtamista ristiä. Mä rupean kahtamaan näitä nyt tässä. No, Okei. mulle piti, mä sitä ensin 20 euroa mä voitin, kun mä tietin sen sanaa.
Anteeksi, nyt sä voit meidän vaikka ohjaajalta kysyä Joo, se tässä. ensimmäinen peli kauho ja mä tiesin 2 aata ja se katki se puhelu sitten. Juu, sä voitit, juu, totta kai voitit tästä kauha. Jos sä sanot tuon kauha, niin tässä sanotte, että on kauha, niin totta kai voititte siitä sen 20 €. Nyt olisi mahdollista voittaa vielä toinen 20 €, jos tiedät uuden sanan. Joo, mitä sanaa kysyttiin? Pitää olla 5-kirjaiminen sana, missä on toisena kirjaimena A, viimeisenä A, mutta ei saa toistua näitä samoja kirjaimet. Jos sä saat käännettyä telkkariruudun, niin et sä näet. Salla. Niin. Joo, sehän kuulkaas sopii mahtavasti. Eli Salla, joo, kyllä. Hei, täältä lähtee sulle aina kuule uusi 20 €. Paljon onnea. Hyvin hoksattu. Siellä oli kyllä hoksottimet kohdallaan kyllä, kun noin nopeasti keksi tuohon riville. Hei, 7. rivi. Nyt on haastavaa. Nyt on jo todella haastavaa, koska nyt siellä on jo ässät ja ällätkin pois. Laitetaan 40 € pottiin, koska nyt on todella paljon vaikeampi peli. 40 € potissa. Hetkinen, 7. rivi. 1, 2, 3, 4, 5. Juu, 7. rivi. Mitä laitetaan sinne? Muista, älä toista samoja kirjaimia. Eli K, V, H, A, L ja S ei saa toistua ensimmäisellä rivillä. U, H, A, R, I ja L ei saa toistua tuolla 3. rivillä. Ja sitten, hei siellä mulla onkin. Arvaus on henkilö jälleen linjalla. Moikka, kuka siellä? Saija. Moikka Saija. Ootko ehtinyt keksiä jo tonne 7. riville sanan? Kyllä. No niin, hyvä. Kerro vaan. Fakta. Sanotko vielä kerran? Fakta. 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 Kato taas. F käy siihen, K käy siihen. Joo, fakta. Kyllä. Nonni, nyt. Mietin, mitä mahtavia te olette. Te olette saanut sen näin pitkälle jo ja tällä tahdilla. Nyt täytyy sanoa, että siellä kyllä hoksottimet pelaa näin maanantai-päivänä meidän katsojilla. Siitäpä hyvästä. Tuplataan potti taas 80 €. Ja nyt ollaan jo 8. rivillä. Mahdetaanko päästä ihan alas asti? En tiedä, montakohan vaihtoehtoa tai mitäköhän vaihtoehtoja sitten enää olisi, millä se voisi alkaa. Jos mietitään yhdessä. K, V, H, A, L, S, F. Eli niillä se ei voi alkaa. Eli se ei voi esimerkiksi olla safka. Se ei voi olla myöskään pappa, koska tuolla on P. Käviskö? Mikäköhän voisi olla? Nyt meni vaikeaksi. Tästä täytyy itsekin vähän miettiä. Nyt otan teille pikkasen aikaa miettiä, että kerkeette, koska nyt tässä on niin paljon erilaisia kirjaimia, mitä pitää huomioida, ettei ne vaan toistu. Eli kauha, kun aloitettiin peli, niin oli huomattavasti helpompi. Kauha kerrottiin, silloin kävi ihan mikä tahansa. Ihan mikä tahansa sana kävi silloin, koska ei ollut yhtään kirjaimia eliminoitu. Mutta nyt kun ollaan menty näinkin pitkälle kuin 8. riville, niin nyt se on jo tosi vaikeaa. Vahva, haapa, aaria, laina, salla, fakta. Te olette itse tehnyt tämän pelin juuri näin vaikeaksi kuin se tällä hetkellä on. Ja 80 € on mulla tällä hetkellä potissa seuraavasta sanasta, joka nyt tietää sen. Kyllä aika hankalaa on. Kaksi väärää vastaustakin hei ollaan saatu. Eli ei ole helppoa, koska ja ne väärät vastaukset tuli jo tuolla alussa. Hei, me tarvitaan 200 € vähintään pottiin, koska me saatiin 2 väärää vastausta jo tuolla alkuvaiheessa. Mitäs nyt sitten, kun me ollaan täällä ihan lopussa? Jos ei sitten kukaan keksi sinne sanoa, ja kun se on niin vaikea, niin pitää motivoida vähän. Saanko 200 € pottiin? Kiitos. Saa nähdä antaako. Anto!
saatiin 200 euroa. Mä yritän saada teille täällä nämä potit mahdollisimman hyväksi. Ja yleensä kun mä pyydän, niin mä myöskin saan. Ja 200 euroa on siellä nyt tällä hetkellä lahjakortin muodossa. Hei, kerrotaan sääntöjä tässä välissä, jos joku on vielä vähän epätietoinen siitä, että mitä täällä oikein tapahtuu, niin Onne Arpo-ohjelmaan täällä on menossa. Mun nimi on Pia Sarkkinen ja täällä pitkästä aikaa sun kanssa taas pelaamassa näitä meidän mahtavia tietokilpailupelejä ja sitten tietenkin tekemässä hyvän tekeväisyyttä. Eli yhdessä tehdään hyvää. Mieli ry on meidän tällä hetkellä meidän kampanjakohde, eli Mieli rylle menee sitten meidän tuotot. Ja voit osallistua ostamalla itsellesi arvan tai arpoja. Eli sä voit ostaa yhden arvan, niin voit yhdistyä tänne mun suoraan lähetykseen. Tai sitten useamman arvan, jolloin tietenkin sitten sun mahdollisuudet paranee. Mutta ostamalla arvan numerosta 0600 02000, niin teet samalla hyvää ja samalla sulla on mahdollisuus voittaa pikavoitto. Niitä rullailee tässä ruudun reunassa. Voit niihin siitä tutustua. Ja sit sulla on mahdollisuus myös yhdistyä tänne. Ja mulla on ollut tänään täällä jo tosi paljon voittajia. Ja on saanut jakaa tosi paljon potteja. Tällä hetkellä 200 euroa mulla potissa. Eli satunnaisessa järjestyksessä tosiaan sitten joku teistä ihanista arvanostaneista henkilöistä yhdistyy tänne mun lähetykseen ja pääsee vastaamaan mun tietokilpailukysymykseen. Ja tällä hetkellä se on ristikkopeli. Ja tässä on erityisen tärkeää se, että älä toista näitä samoja kirjaimia samalla rivillä. Ainoat, mitkä toistuu, on A-kirjaimet, eli A on tuolla toisena ja viimeisenä, mutta esimerkiksi K, V, H, A, L, S, F ei saa olla ensimmäinen kirjain. U, H, A, R, I, L, K ei saa olla kolmantena. H, V, P, I, N, L, T ei saa toistua tuolla neljännellä rivillä. Hei, pistetään vielä vähän lisää pottiin. Saanko 400? Pistetäänkö nyt maanantain kunniaksi pikkasen vähän risaseksi? No niin, pistetään. 400 euroa potissa tällä hetkellä. Ja saat tosiaan heti, kun soitat tuohon ruudussa näkyvään numeroon, niin saat kuulla, ootko voittanut noita pikavoittoja. Eli siellä on noita pikavoittoja tarjolla mielin määrin. Siellä on vielä päävoittokin saamatta, eli se 20 000 euroa. Miettikää. Kun sieltä napsahtaisi, kuulkaa, tähän maanantai sateiseen päivään, ei tuntuisi tuo sadekaan yhtään niin inhottavalta, jos tuommoinen 20 000 euroakin tulisi, kuulkaa, sieltä sulle tietoon sinne luurin välityksellä, että olet voittanut. Eli siellä automaatti kertoo sulle heti, ootko voittanut jonkun pikavoiton. Eli hyvin helppoa on osallistuminen. Sitten jää odottelemaan, mahdatko sinä olla se, joka yhdistyy tänne mun suoraan lähetykseen, mutta on varma ensin sun vastauksesta. Eli voit totta kai ostaa arpoja, osallistua, tehdä hyvän tekeväisyyttä, mutta jos et tiedä oikeaa vastausta tähän mun tietokilpailutehtävään, niin silloin älä yhdisty suoraan lähetykseen. Voit kertoa tuonne meille ohjaajalle sitten, että et halua osallistua tähän peliin, koska jos et tiedä vastausta, niin se ei kannata, silloin jää potti saamatta ja silloin menee joltain toiselta mahdollisuus voittaa, joka sitten sen oikean vastauksen tietää. Mutta nyt sulla on vielä jonkun aikaa sitä selvittää. Eli koita miettiä. Mieti tarkkaan, voisiko se olla joku eläin, mikä siihen käy? Voisiko se olla joku nimi? Ainoa, mikä ei käy, on yritykset ja kirosanat. Rumat sanat. Niitä älkää kertoko. 500 euroa pistetään pottiin. Kiitos, kiitos, kiitos. Tästä teille lisää rahaa lypsän. Eli 500 euroa lahjakortti lähtee oikein vastanneelle henkilölle, mutta tämä ei ole helppo, sen voin sanoa. Mieti, millä se voisi alkaa. Me tiedetään jo se, että se ei voi alkaa K:lla, V:llä, H:lla, A:lla, L:llä, S:llä eikä F:llä. Siinä ei saa olla, hetkinen, saapas. Vielä ei neljäntenä kirjaimena ole A:ta, mutta muuten kaikki A-kirjaimet on tavallaan pois. Totta kai siellä pitää olla noin niin kuin A:na, noin mitä täällä on, mutta et saa käyttää ekana etkä kolmantena kirjaimena A-kirjainta. Koska tuolta löytyy haapa ja sieltä on siis se A jo tosta kohtaa eliminoitu. Mun tuli mieleen, voisiko se olla sauna, mutta se ei voi olla sauna, koska S on täällä jo pois pelistä, U on tuolta käytetty ja N:kin on tuolta käytetty. Eli oo tarkkana. Kirjoita vaikka itsellesi ylös
nämä kaikki ja tarkista, koska sitten kun sä yhdistyt tänne suoraan lähetykseen, ensinnäkin sä voit unohtaa sen sanan, kannattaa kirjoittaa sekin ylös, mutta sitten kannattaa tarkistaa ihan riviltä, koska sitä välttämättä huomaakaan, että hitsit vielä. Siellä olikin sitten se joku kirjain, mikä toistuu ja sitten jää 500 € saamatta. Se on kuitenkin melkoinen potti. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 8 rivi, joo. Tää aina itsekin tarkistaa. Että mikä se? 8 rivi. Eli mikä sana voisi käydä tuohon? Millä se voisi alkaa? Voisiko se alkaa vaikkapa... Pistää nyt eka 800 tonne. Mennään ihan hulluiksi. Ihan hulluiksi. 800 €. Kelpaisi mulle tollanen. Mä oon nyt kuitenkin lähdössä tässä kohtapuolin lomamatkalle. Niin siellä menee kuitenkin sitä rahaa. Niin tommonen ylimääräinen 800, niin ai että tekis kyllä mahtavasti siitä lomasta kyllä, voin sanoa ehkä paremman. No ei sitä rahaakaan aina niin yltiömääräisesti tietenkään tarvitse, se ei ole mikään tie onneen, mutta olisi se kiva, kun on lähdössä kuitenkin tonne Keski-Eurooppaan lomailemaan, niin tuommoinen ylimääräinen 800 €. En tiedä mitä ostaisin. Ehkä ostaisin jonkun laukun. Mä siis rakastan laukkuja ja kenkiä. Ehkä laukuttaa jotkut uudet kengät. Tai sitten sillähän voisi ostaa vaikka uusia kesävaatteita esimerkiksi. Tai jos et ole vielä lomamatkaa itsellesi hommannut, niin tollahan voisi lähteä vaikka jonnekin lomalle. Sillä saa jo lennot. Muutamissa satasissa. Mä en edes muista paljonkohan maksaa minun Saksan matkan lentolippu. Nyt en ole ihan varma. Mutta ei se kovin pahoissa hinnoissa enää ole. Niin kyllä mä sanon, että kyllä tuolla 2 ihmistä varmasti lentää johonkin päin kesälomaa viettämään. Se on mahdollisuus täältä nyt saada, mutta sun pitää tietää tuo oikea vastaus. Mitä muuta sillä voisi tehdä? Ostaa ruokaa. Mulla toi on niinku sanotaan semmonen ehkä parin viikon ruokalasku. Ehkä voisin sanoa jopa viikko. Vähän reilu viikko ehkä. Ja sitten jos oikein nipistää, niin sitten riittäisi just ehkä ei kyllä 8 viikkoa, ei kyllä riitä. Mutta semmonen vähän reilu viikko menee niinku tommonen. Niin olisi se kiva saada vaikka viikon ruuat tuosta noin sitten lahjakortin muodossa. Mutta sinä sitten päätät tietenkin mihin haluat ton lahjakorttisi käyttää. Siihen minä en puutu. Mutta itse mietin, jos saisi tommonen 800 € ylimääräistä kertomalla yhden sanan, niin kyllä mä sen yrittäisin keksiä. Kyllä mä sen yrittäisin. Vaikka vaikeeta onkin. Mutta ensin voit miettiä, että jos mä lähtisin nyt tätä peliä pelaamaan, ja miten mä oon yleensä tätä peliä pelannut, kun mä oon täällä teidän kanssa pelannut, niin mietin millä kirjaimella se voisi alkaa. Hei tonni! Pistetään sille touhutonni. No nyt sillä pääsee jo 2 ihmistä jonnekin lomalle. Risteily, kuinka kiva. Me ollaan sitäkin mietitty perheen kanssa, että pitäisi lähteä kyllä käymään vielä yksi semmonen risteilykin johonkin siihen kesäloma-aikaan mahduttaa. Kun me ollaan semmoisia touhuja tekijöitä, me ei kauheasti tykätä tuolla kotona istuskella, mutta se vaatii aina vaan vähän rahaa, kun lähdetään. Ja sitten varsinkin, kun on iso perhe. Et se, jos me matkustelis vain yksin, niin sittenhän se olisi huomattavasti tietenkin edullisempaa, mutta tuommoinen 1 000 €, niin kyllä sillä 2 ihmistä jo jonnekin päin vaikkapa lähtisi lomamatkalle. Ihanaa, kun on kesä. Tätä on odotettu. Ihanat hellepäivät oli tuossa. Toivottavasti ne nyt jatkuu ne hellepäivät, ettei tämä loppu Suomen kesä ole tätä perustyypillistä Suomen kesää, eli vettä sataa, on vähän viileätä. Niin toivotaan, että kuitenkin saadaan nuo helteet sieltä vielä takaisin. Pikavoittoja. Niitä näet tuossa ruudun alareunassa, niitä voit siitä selaa. Siellä on toi siivouslahjakortti, toi kelpaisi minulle. Ai että olisi ihanaa, kun mä voisin vaikka lähteä hotellilomalle ja joku tulisi siivoamaan mun kodin lattiasta kattoon. Kun sit se tuppailee niin, kun sä saat yhden nurkan puhtaaksi siellä kotona, niin siellä on jo toinen nurkka sotkusena. Vaikka mä oon vähän semmoinen perfektionisti, mulla pitää aina olla siistiä kotona. Mutta sitten kun on noita pieniä lapsia, 5- ja 6-vuotiaat, nämä mun pienimmät, niin peilit ja ovet
ja tämmöiset, niin saat melkein joka päivä ne hinkuttaa puhtaaksi. Ja sitten ei edes aina välillä jaksa. Se on heti täynnä niitä pieniä sormenjälkiä, ne kaikki peiliovet ja muut ovet siellä kotona. Mulla on varsinkin semmosia niinku lasiovia, niin voitte kuvitella, että kuinka paljon niistä löytyy sormenjälkiä. Sitten kun mulla on vielä koira, niin sen kuonon jälkiin, niin niitä saat sieltä kyllä pestä. Niin joku tommonen siivouslahjakortti, niin tekisi omalle mielenterveydelle varmasti hyvää. No välillä pitää antaa olla vaan sotkukin ja nostaa ne kädet pystyyn ja vaikka mieluummin sit istahtaa siihen telkkari ääreen. Katsele vaikka Onnenarpa-ohjelmaa tai jotakin muuta telkkariohjelmaa ja ei ne sotkut sieltä mihinkään katoakaan. Hei, mökkiloma lahjakortti. Sekin on siellä mahdollista pikavoitoista voittaa. Ja sitten siellä on myös tuommoinen TV-kotiteatteri. Hei, arvotaan 3299. Tommonenkin olisi aika kiva. Silloin olisi aika kiva katsella elokuvia sitten vaikka illalla. Hei, nämä keittiöveitstarvikesetti. Tää on todella laadukas ja hyvä. Multa löytyy juurikin noita veitsiä kotota. Koska tosiaan se vanhin lapseni on kokki, niin hän on hyvin tarkka siitä, että mitä veitsiä minultakin kotota löytyy. Meidänkauppa.fi lahjakortteja kannattaa käydä tutustumassa siellä. Jos et ole vielä käynyt meidän kauppaa tutustumassa, käy siellä nettisivuilla. Siellä on ihania sisustustarvikkeita kotiin. Hei, helppo osallistua. Eli kerrotaan vaikka säännöt tässä välissä, eli 0600 02000 numeroon, kun lähdet rimpauttelemaan, niin se on meidän arpajaisnumero. Eli se ei ole siis suora numero minulle tänne, eli sieltä vastaa sulle automaatti, joka kertoo, ootko voittanut ensinnäkin pikavoiton. Ja sitten sulla on mahdollisuus yhdistyä tänne mun suoraan TV-lähetykseen vastaamaan mun tietokilpailukysymyksen, ja mikäli vastaat oikein, niin hei, 1000 euroa mä pistän täältä sulle tulemaan. Eli oikeasta vastauksesta 1000 euroa. Ja hyvin helppo osallistua, eli ei muuta kuin tuohon numeroon vaan rimpauttelet ja sitten jäät odottelemaan sinne, mahdatko sellainen sinä. Mitä useamman arvan nostat, sitä paremmat mahdollisuudet sulla tietenkin on. Mutta yksikin arpa voi riittää siihen, että sitten yhdistyt tänne mun suoraan lähetykseen. Tietenkin mitä useamman arvaa ostat, sitä enemmän teet myös hyvän tekeväisyyttäkin. Säännöt näkyy myös täällä ruudulla ja rullaa tuolla alareunassa, mikäli haluat sieltä vielä tarkastella, mutta hyvin helppo on osallistua. Mutta nyt meidän ruutu tähän tietokilpailutehtävään pitäisi nyt löytää se oikea vastaus ensin. Eli mikäli 1000 euroa haluat tavoitella, niin nyt tähän pitäisi saada oikea vastaus. Eli älä toista samoja kirjaimia samoilla riveillä, eli K, V, H, A, L, S, F ei saa toistua tuossa ensimmäisellä rivillä, U, H, A, R, I, L, K ei saa toistua kolmannella ja H, V, P, I, N, L, T ei saa toistua tällä kohdalla. Eli varmista, että mikään sama kirjain ei ole tuolla. Mä oon 2 väärää vastausta jo saanut tähän peliin ja ne tuli vielä tuolla alkuvaiheessa. Eli nyt olkaa tarkkana. Mä en halua missään nimessä väärää vastausta tähän viimeiseen riville, koska muuten jää toi 1000 euroa saamatta. Ja se olisi ihan hirvittävää. Se ei haittaa, jos joku 20 euroa jää saamat, jos vastaa väärin. Mutta jos se potti on 1000 euroa ja sä vastaat väärin, koska oot ollut huolimaton, niin se ei tunnu kivalta se maanantai. Se sade ja harmaus tuntuu siellä entistä synkemmältä. Mutta jos sille laitetaan sulle 1000 euroa tulemaan, niin mikä sen kivempi sitä maanantai-päivää jatkaa ja koko tätä loppuviikkoa. Tietenkin sä voit ostaa arpoja ihan koska tahansa. Hei, tehdäänpä tässä välissä sillä lailla, että mennään katsomaan ihan pieni mainos, mutta mulla on sulle yllätys. Ihan tosi mahtava yllätys sen jälkeen, kun me palataan takaisin. Eli katsotaan muutaman sekunnin mittainen mainos tähän väliin. Nähdään katsotaan. Näissä mieliarpajaisissa on yli 26 000 voittoa, joiden yhteisarvo on yli 1 000 000 euroa. Osta siis heti arpaa, sillä voit voittaa muun muassa 20 000 euron arvoisen superlahjakortin, mahtavan Apple-tuotepaketin tai mökkiloma-lahjakortin. Entä miltä tuntuisi katsoa tätäkin ohjelmaa uudesta kotiteatterista? Voittoina on myös ruokakaupan lahjakortteja, hotelli- ja kylpylälomapaketteja, keittiötarvikesettejä, kodin tekstiilipaketteja, siivouslahjakortteja ja paljon muuta.
Ja muistiko mainita päävoiton 20 000 euron superlahjakortin? Osta siis heti Arpaa lähettämällä viesti Arpaa numeroon 16499 tai soita ruudulla näkyvään puhelinnumeroon. No niin, hei, täällä ollaan, kuulkaas, takaisin suoran lähetyksen parissa. Mun nimi on siis Pia Sarkkinen ja Onne Arpa-ohjelmahan täällä käynnissä on. Mulla on hei täällä nyt teille yllätys. Mä lupasin äsken, että ennen mainoskatkoa, niin mainostauon jälkeen mä näytän teille yllätyksen ja se on tässä. Mulla on nyt kirjekuori ja meidän tuotanto on valinnut tänne yhden sanan. Minäkään en sitä tiedä. Tämä on salaisuus siihen asti, kunnes meidän ohjelma päättyy. Jos sä kerrot mulle tasan tarkkaan saman sanan, mikä siis edelleenkin käy tänne, joka löytyy myös täältä. Eli se sama sana, mikä löytyy myös täältä, käy tohon. Eli jos sä ajattelet ihan samalla tavalla kuin meidän tuotantotiimi, eli tarvitaan vähän telepatiaa. Mikä on se sana täällä kirjekuoressa? Niin silloin potti on isompi. Eli silloin voittosumma on isompi. Eli sana kirjekuoressa, jos tiedät sen saman, 1500. Anteeksi, mä huudan täällä. Toivottavasti se korvat ei hajonnut siellä. Mitä? Hei, 1500. Miten voi olla mahdollista? 1500, jos sä tiedät tämän saman sanan, mikä täällä kirjekuoressa on. Tai uusi sana, mikä käy tähän tietenkin, mutta ei löydy täältä, niin silloin se on silti 1000 euroa. Eli mitä ei tietenkään oteta pois. Eli jos sä kerrot mulle sanan, mikä käy tänne, 1000 euroa, mutta se ei löydy täältä se sama sana. Mutta jos sä kerrot mulle sanan, mikä käy tähän, ja se löytyy vielä täältäkin, eli sä oot ajatellut samalla tavalla kuin meidän ohjaaja, niin silloin mä annan sulle 1500 euroa. Minä en tiedä, mikä se sana mahtaa olla. Näistä kun ei oikein läpikään meinaan nähdä, niin täällä se kuitenkin on. Siihen asti tallessa. Saisinkohan mä sen jotenkin tonne kötättyä kiinni? Siinä se pysyy koko ajan. Laitaan vielä toinen teippi, ettei se vaan tipaa. Noin, köytetään se siihen kunnolla kiinni. Siinä se nyt odottaa sen aikaa, kunnes ehkäpä sinä kerrot mulle sen sanan. Ajatteletko sä nyt mahdollisesti samalla tavalla kuin toi meidän tuotantotiimi? 1500 euroa, mikäli se on se sama sana. Ja se on sinetöitynä tuolla siihen asti, kunnes sitten se lähetyksen lopussa avataan. Me avataan se joka tapauksessa. Mä näytän, mikä se on. Mä en tiedä, kuinka monta sanaa tohon mahdollisesti enää edes käy. Mutta se, miten mä lähtisin tätä pelaamaan, on niin, että mä aloittaisin tai miettisin, että millä kirjaimella se voisi alkaa. Jos K, V, H, A, L, S ja F on jo pois pelistä, niin siihen voisi miettiä jonkun toisen kirjaimen. Voisiko se alkaa N-kirjaimella? Voisiko se alkaa konsonantti? Se hyvin todennäköisesti varmaan on. Millä se kannattaisi ehkä helpoiten alkaa. Me tiedetään, että toinen kirjain on A. Niin sit sä voit miettiä siihen, millä kirjaimen sä haluaisit, että tuo sana alkaa. Ja sit se jatkuu A:lla. Muodostuisiko siitä kenties joku sana? Ja sitten edelleen oot tarkkana, että tuolla ei myöskään nuo kirjaimet toistu samoilla riveillä. Mä en ole vielä keksinyt siihen sanaa, mutta meidän ohjaaja on. Ja hän antaa sulle tämmöisen pienen haasteen nyt tähän maanantai-päivään. Että jos sä tiedät ja ajattelet samaa sanaa kuin hän, ja se lukee siis tuolla, niin hän nosti potin 1500 euroa. En tiedä mikä hyvä maanantai-päivä hänellä siellä vissiin on, koska tekee tällaisia ylläreitä teille. Mutta nämä on hyviä. Nyt sulla on mahdollisuus voittaa 1500. Toi on ennätyksellinen potti. Mä en muista koskaan, olisinko mä jakanut 1500 euroa Onne Arpa-ohjelmasta. 1000 euroa, mikäli sä keksit sanan tohon, mikä käy. Mutta se ei löydy tuolta. Eli joka tapauksessa voitat, jos sä keksit vain oikean vastauksen. Et kyllä tuo 1000 euroakin, kyllä sekin lämmittäisi aika kivasti.
Kesällä kuitenkin tulee mentyä, tai sitä rahaa tulee mentyä niin paljon enempi, jotenkin ainakin itsellä, kuin esimerkiksi kevät, syksy. Ne on vähän semmosia, että sit vaan niinku tekin ollaan ihan rauhaksiin, mutta kesällä tuntuu, että koko ajan menee tosi paljon rahaa. Jätskikiskalla! Oltiin jätskikiskalla, niin mä olin ihan järkyttynyt siitä, että oikeasti 2 jäätelötöttöröä pienillä palloilla maksaa tänä päivänä 9,50. Ihan oikeasti järkyttävä summa. 9,50. Kyllä mä uskon, että jatkossa sarkkiset menee tonne ihan kaupan jätskialtaalle, ottaa sieltä 9,50 jätskiä, niin saa paljon enempi ja ehkä paljon parempaa. Mutta onhan se tunnelma tietenkin sitten siinä, kun jätskikiskalle menee, niin kyllähän se on kiva, kun sit saa istuskella siinä auringonpahteessa ja syödä sitä jätskiä. Mikä sun lemppari jätski on? Mä tykkään siitä kookoksesta. Se on mun lemppari. Mut hei, ootko sä keksinyt jo, mikä sana kävis tonne 8 riville? Hei, pistetään vähän lisää vielä. Saanko vielä 200? Menettekö nyt ihan hösseliksi tää homma tänä maanantaina? Saanko mä vielä 200 tonne lisää? Onnistuuko? Yes! Mä sain teille vielä 200 lisää, jos te tiedätte ton kirjekuoressa olevan sana. Mä luulen kyllä, että siellä ajatellaan, että no ei sitä nyt kukaan siellä tiedä. Mutta mä uskon, että siellä saattaa joku kuule ajatella nyt ihan samalla tavalla kuin meidän ohjaaja. Ja jos näin on, niin 1700 € lähtee hänelle. Se voi olla se sun sana, se voi olla se sama sana. Mutta nyt oot tarkkana, että et sä tosiaan toistele noita samoja kirjaimia. Älä toista samoilla riveillä. Viimeinen tarjous, eli nyt ei tästä enää potti nouse. Eli nyt sitä ei kannata sitten jäädä oottelemaan. Eli viimeinen tarjous 1700 vai 1000 €. Kummankohan mä pääsen tänään täältä jakamaan ja kenelle? Ja mihin päin Suomea? Me pelattiin tuossa aikaisemmin kaupunkipeliä. Sieltä tuli hienoja kaupunkeja. Saatiin eri puolille Suomia lähetettyä noita meidän tietokilpailuvoittoja. Mutta nyt täällä olisi viimeinen potti tälle maanantaille jaossa. Tän enempää ei sitten enää tule, sitten meille päättyy ohjelmakin. Eli tässä on tarkkaan viimeinen tarjous ja viimeinen potti. Onko se sitten 1700 tai sitten toi 1000 €? Mä en ole keksinyt vielä. Mä oon yrittänyt miettiä, millä se voisi alkaa. Mä jotenkin ajattelin sitä N, mutta mä en tiedä mikä siihen kävisi. Koska tuolla on sitten taas, mä mietin Nanna, mutta kun tuolla on sitten toi N jo käytetty, se ei käy. Pappakaan ei käynyt, koska siellä on P käytetty. Enpä tiedä. Saunakaan ei käynyt, koska siellä on U ja sitten siellä on vielä S-kin ja N-kin. Eli kaikki on. Eli sauna ei käy, pappa ei käy, Nanna ei käy, Hannakaan ei käy. Nimetkin käy, jos on tulee mieleen joku nimi, koska siellä on H. Ja sitten toi N. Ei ole helppo keksiä sanaa. Tuleeko sulle mieleen jotain muita, vaikkapa sillä? Mikä se muu voisi olla? No P-kirjain, niin se voisi alkaa myös. Paula. Mutta ei sekään käy. Siellä on U ja sitten on L-kin käytetty. Ei käy sekään. Onpa haastava, mutta pottikin on kyllä sen mukainen. Osallistuminen on superhelppoa, eli 0600 02000. Lähde rimpauttelemaan tuohon numeroon, mikäli haluat lähteä tavoittelemaan potteja, jos sä tiedät oikean vastauksen.
Se on siis meidän arpajaislinja, eli sieltä sä kuulet automaatin kertovan sulle, oletko voittanut itsellesi pikavoiton. Ja sitä ei tarvitse jäädä siis pitkäksi aikaa jännittelemään, sit saat heti tietää, sieltä voin lähteä vaikka tämmöinen keittiötarvikesetti sitten tälle maanantaille. Tai vaikkapa tuo hengitysharjoituslaite. Toi on mulle ihan uusi juttu. Miten hengitysharjoituslaite? Onko se, jos sä oot kipeä, niin sitten sillä niin kuin hengitellään? Vai en tiedä. Pitääpä tutustua. Mutta kuitenkin niin siellä on erilaisia pikavoittoja, niin saat heti tietää, ootko voittanut sellaisen. Ja sen lisäksi sä voit yhdistyä tänne mun suoraan lähetykseen tavoittelemaan nyt tätä mun maanantaipäivän viimeistä tietokilpailuvoittoa. Ja voit siis nyt yhdellä arvalla voittaa jopa 2 voittoa. Eli sen takia kannattaa osallistua nyt ehdottomasti, koska mä täällä suorassa lähetyksessä on sun kanssa, kun sä voit voittaa yhdellä arvalla ne 2 voittoa. Pikavoiton sekä tietokilpailupelivoiton. Toki sä voit ostaa noita arpoja ihan 24/7, ihan koska vaan tekstiviestilläkin niitä voi ostaa. Mutta kannattaa ostaa nyt mun suoran lähetyksen aikaan, kun mä täällä olen. Niin tuplaat sun mahdollisuutes. Jotenkin noita pikavoittoja on kiva lähteä tavoittelemaan ihan koska tahansa. Jos olet vaikka töissä ja tulee sellainen olo, että hei, tekisi sun mieli tehdä jotain hyvän tekeväisyyttä, niin ei muuta kuin sitten puhelua tekemään. Samalla tuet Mieli ry:n toimintaa, eli hyvin, hyvin tärkeällä asialla ollaan. Hyvän tekeväisyys kannattaa aina, siitä tulee itselle hyvää mieli ja sitten kun sä teet jotain hyvää, niin se palaa myös sitten, universumi heittää sen hyvän sulle päin sitten kyllä takaisin. Ja tää on helppo tapa tehdä hyvän tekeväisyyttä. Ei tarvitse ostaa arpa ja sitten ei muuta kuin jäät oottelemaan. Mutta kannattaa nyt sitä ennen kuin lähdetään arvan ostamaan, jos haluat osallistua tähän tehtävään, tähän tietokilpailutehtävään, niin kannattaa toi sana lähteä miettimään. Eli oot tarkkana, että sä et toista samoja kirjaimia samalla rivillä, plus yritysten nimet eivät käy, eli ei mitään yrityksiä eikä mitään semmosia kirosanoja. Semmosia ei. Ja K18 pelihän tämä on, eli jos oot siellä nyt kesälomaa viettelemässä, niin jos oot alaikäinen, niin elä osallistuu. Muuta kuin sitten omien vanhempien kanssa voitte yhdessä miettiä, mutta sitten annat sen vanhemman tehdä sen puhelun. Näitähän on kiva yhdessäkin miettiä. Tää voisi olla aika kiva toi 1700 € jonkun sinne perheen kesäloma kassaan. Ainakin itselle kelpaisi. Mä rupesin nyt sitä siivoojaa miettimään niin paljon, että mun varaa menisi osa rahoista sitten siivoojalle. Ne on melko kalliita kyllä, mutta miettikää kuinka ihanaa olisi oikeasti tulla kotiin, kun sun koko koti olisi täysin siivottu. Ihan lattiasta kattoon. Mulla on joskus ollut siivooja käynyt, siitä on tosi monta vuotta aikaa. Niin se oli aivan ihanaa tulla kotiin, kun mä en edes itse olisi koskaan pystynyt siivoamaan niin siistiksi. Ne siivoajat on siitä kyllä, ne on niin, siis se on todella itse ainakin arvostan heidän työtään erittäin paljon, kun ne osaa siivota silleen, että siellä oikeasti tahraa siellä kotona missään. En mä osaa siivota sillä, vaikka mä tykkään, että koti on puhdas ja näin, mutta sitten kun ei ole kauheasti aikaa, ja sitten tekee aina välillä vähän silleen, että kun ei sitä oikein osaa, mitä pesuaineita, mitä kaikkea rättejä pitää olla, niin ne kun tekee, niin se on mahtavaa. Ja tähän tuossa on mahdollisuus nyt täällä menee sanat sekaisin. Muutenkin voittaa itselle se siivouslahjakortti myöskin noista pikavoitoista. Hei, viimeinen mahdollisuus. Niin se kello kuulkaas tikittelee. Viimeinen mahdollisuus nyt lähteä tavoittelemaan mun tietokilpailuvoittoa ja myöskin sitten noita pikavoittoja tässä suorassa lähetyksessä. Niitä toki voi tavoitella sitten lähetysajan jälkeenkin, mutta nyt onko se 1700 vai onko se 1000 €? Kumpi täältä lähtee tänään ja kenelle? Viimeinen mahdollisuus. Joko sä olet keksinyt, mikä voisi olla toi oikea sana, mikä tohon käy? 1700. Se on aivan järjetön summa. Se on aivan järjetön summa. Ja yksi henkilö toivottavasti tulee se voittaa, mikäli sä tiedät, mikä sana on tuo kirjekuoressa. Eli tää on nyt vähän tämmönen monitahoinen tää peli. Eli jos tiedät oikean vastauksen tohon, se on oikein se sana ja siellä ei toistu mitkään kirjaimet keskenään, niin silloin sä voitat 1000 €. Mutta jos sä tiedät saman sanan, mitä meidän ohjaaja ajatteli, mikä on sinetöitynä tuonne kirjekuoreen, niin sä saat 1700. Toki toi 1000 € kuulostaa tosi kivalta, ainakin itselle kelpaisi.
niin 1700 euroa se nyt tietenkin on se vielä parempi. Mutta se sama sana pitää tietää, mikä tuolla kirjekuoressa on. Ja tasan tarkkaan nyt viimeinen mahdollisuus. Viimeinen mahdollisuus osallistua. Tik-tak, kello käy. Mä en ole edelleenkään itse keksinyt tuohon sanaa. Mun tulee mieleen koko ajan kaikkea, mutta sitten mä aina huomaan, että siellä toistuu sama kirjain. Eli kannattaa tuplatarkistaa, tuplavarmista. Ja jos siellä on muitakin ihmisiä telkkari ääressä, niin katsokaa vielä yhdessä ja varmistakaa, että se on oikea vastaus. Ja sitten kun teillä on se vastaus, niin sitten mä pidän peukkuja, kun mä kuulen sun äänen tänne suoraan lähetykseen, että se on toi sama sana, mikä tuolta kirjekuorestakin paljastuu. Me joka tapauksessa avataan toi kuori. Joka tapauksessa me katsotaan, että mikä sana siellä sitten oli. Mutta toivotaan tietenkin, että se on se sama, mitä sulla on mielessä. Nyt yritä telepaattisesti miettiä, mitä tuolla kirjekuoressa on. Yritän laittaa sinne se sama sana, mikä sulla siellä on. Mutta onko sulla oikeaa vastausta edes? 2 väärää vastausta he on kuullut ja vielä tuolla aikalähetyksen tai tietokilpailun alussa. Ja nyt ei vääriä vastauksia. Nyt olette saanut jonkun aikaa jopa miettiä tätä. Siellä on sanottu kauha, vahva, haapa, aaria, laina, salla, fakta ja mikä on se viimeinen sana? Mikä me laitetaan tuohon? Ja kenen kanssa? Ja lähteekö täältä 1700 vai 1000 euroa? Täällä kuulkaas ihan viimeisiä minuutteja paukutellaan menemään, koska meidän tietokilpailu päättyy. Se päättyy. Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Mä haluaisin pelata täällä teidän kanssa vaikka koko päivän näitä pelejä. Mulla on ollut taas ihan super hauskaa. Kiitos siitä teille. Ollut ihana höpötellä teidän kanssa. Paljon onnea jo tähän asti sille voittajille. Mutta nyt mä odotan täällä vielä sitä viimeistä. Jännittää. Mä otan täällä jo kynän valmiiksi. Otan kynän valmiiksi. Ja jäädään odottelemaan. Mikä se voisi olla se oikea vastaus? Se oikea sana. Niitä on varmaan useampikin vaihtoehto kyllä, mikä siihen sopii. Mutta onko se sinun sana juuri se, mikä löytyy sitten vielä tuolta? Se selviää ihan tuota pikaa. Osallistumisohjeet näkyy hei ruudussa, rullaa myös ruudun alareunassa, sieltä voi niitä tarkistella. Mutta lyhyt ja ytimekäs säännönkertaus, soita numero 0600 02000 ja saat heti tietää linjoilla, oletko voittanut pikavoiton ja sitten se on yksi arpa, se yksi puhelinsoitto. Eli mihinkään arpatoimistoihin ei tarvitse lähteä juoksentelemaan ja hakemaan arpoja, vaan yksi puhelinsoitto riittää. Ja pikavoittona siellä on mahtavia. Pikavoitto on myös tuo päävoitto, 20 000 euroa, on siellä vielä jakamatta. Mä oon kerran saanut jakaa tuommoisen päävoiton. Silloin se lähti Poriin ja oli aivan mahtavaa päästä henkilökohtaisesti toimittamaan tälle ihanalle naishenkilölle tuo voitto. Ja hän sanoi, että ei ollut uskoa korviaan, kun hän oli ostanut arvaa ja sieltä oltiin sanottu, että onneksi voitit päävoiton. Näin voi tapahtua ihan koska tahansa. 0600 02000. Lähde sinäkin ostaa arpa nyt. Samalla teet hyvän tekeväisyyttä. Mieli ry:lle sitten nuo meidän tuotot menevät. Hei, kauha, vahva, haapa, aaria, laina, salla, fakta. Ne on kerrottu. Niitä sisällä tietenkään kerro uudestaan, mutta varmista myös, että mitkään samat kirjaimet ei toistu tuolla samoilla riveillä. Ihan tuota pikaa mä nappaan tuosta ton kirjekuoren kauniisin käteeni ja jään odottamaan, mitä sieltä paljastuu. Mä en tiedä, mitä siellä on. Se tulee mullekin ihan yllätyksenä, onko se sinun vastauksesi sitten se sama. Mutta se saattaa hyvinkin olla, koska mä en usko, että tähän nyt ihan hirveän montaa vaihtoehtoa noita sanoja on, mitkä siihen käy, koska ollaan kuitenkin jo 8. rivillä. Meidän tietokilpailu on päättymässä ja
En tiedä kumman pääsee jakamaan, 1700 vai 1000 euroa. Valitettavasti minuutteja en saa lisää tuohon kelloon aikaa, se kulkee ja meillä toinen ohjelma tuolla sitten kohta paukahtaa päälle, eli minun aikani sitten tässä ruudussa on ohitse, enkä pääse enää näin jälkikäteen sitten näitä potteja jakamaan. Eli nyt jos koskaan on se hetki. Nyt jos koskaan munkin täytyy tästä rientää toisaalle. Taina käydä ruokakaupassa hakemassa niitä kanasalaattiaineksia. Sen ajattelin tehdä. Ja sitten haen lapsuset päiväkodista ja sitten meillä on tosi kova kiire jo tonne pojan jalkapallotreeneihin. Ohjelma päättyy. Nyt se päättyy. Nyt ei kuulkaas ole enää hirveän paljon aikaa hukattavana. Jos et sä tiedä sanaa tähän, niin nyt tulee sitten vähän kiire. Mutta sä ehdit vielä, ja jos on tosi nopeat hoksottimet, niin sä keksit kyllä siihen vastauksen. 1700 euroa siis samasta sanasta, mikä löytyy kirjekuoresta. 1000 euroa, jos vaan kerrot mulle oikean vastauksen, mutta se sana ei ole tuolla. Nyt kannattaa toimia jo aikas nopsasti. Ohjelma on päättymässä. Nyt ei ole enää kauaa aikaa. Mä otan tosta kohta ton kirjekuoren kästeeni. Pystykään sieltä yhtään kurkkimaan, mikä se mahtaisi olla. No kohta se selviää joka tapauksessa, koska nyt ei oikeasti enää kauaa aikaa. 0600 02000. Päätä sun maanantai-päivä, joko 1000 euroa tai ei päätä. Vielä, tässä on päivä vasta alussa. Kello on vasta 15:02, ei tässä niin vielä päivää päätetä. Tai pääsisikin vaikka päiväunille, mutta enpä muista, koska on viimeksi ollut päiväunilla. Ei ole aikaa. Tänäänkin on taas kukaan niin minuuttiaikataulu. Pitää ensin käydä kaupassa ja sitten äkkiä mennä kotiin tekemään ruoka, jotta poika saa saman tien ja tyttö, kun ne tulee päiväkodista ruokaa, koska niillä on aina ihan kiljuva nälkä. Ja sitten meillä on siinä semmoinen puolisen tuntia aikaa, kun me pitää syödä ja lähteä sitten sinne jalkapallotreeneihin. Onneksi kenttä on ihan siinä meidän vieressä. Eli meillä kestää kävellä siihen semmoinen 3 minuuttia, 2 minuuttia. Että melkein ikkunasta näkee sen kentän, missä pojan treenit on. Että siinä mielessä hyvä, siinä säästää vähän aikaa. Mutta sitten kun tulee kotiin, niin sitten kaikki suihkut ja lasten pesulle menot ja muut. Ja sitten kello onkin jo niin paljon, että sitä ollaan valmiita nukkumaan. Ja mulla taas sitten kello 06.00 ylös. Ja sama alusta. Mutta kivahan se on. Hei, meidän ohjelma on päättymässä. Toivottavasti sullakin on tänään siellä kiva päivä tulossa. Toivottavasti ei yhtä kiireinen kuin minulla. Mutta toisaalta mä kyllä tykkään semmoisesta kiireestäkin. Koska mä toimin parhaiten silleen, että mulla on koko ajan jotain tekemistä. Sitten jos mulla ei ole tekemistä, niin sitten mä tylsistyn. Niin mä toisaalta kyllä ihan nautinkin näistä ruuhkavuosista ja siitä, että on sitä tekemistä. Niin ei tarvitse miettiä ja hohhailla, että mitä sitä tekisi. Meidän ohjelma siis päättymässä nyt tai ei koskaan. Kello on, onko se 2:15? Suurin piirtein, jos täällä minun studion kellot ovat oikeassa, tarkistetaan vielä tästä. Joo, sehän on tosiaankin 13.46, eli nyt viimeisiä minuutteja kuulkaas viedään. Kohta meidän ohjelma päättyy, sitten ei enää kerkeä. Me saadaan kello ruudulle. 2 minuuttia! Nyt menee kuulkaas jännäksi. Mä otan täällä kynän käteen, mä otan kirjekuoren käteen. Meidän täytyy kello käynnistää 3, 2, 1. Siitä lähtee kello käyntiin. Kuulkaa, nyt aika loppuu. Siitä lähti kello käyntiin. Täällä kuulkaa ihan kädet hikoilee ja jännittää. Mahtaako se olla se sama sana, mikä löytyy täältä kirjekuoresta, minkä sinä mulle ehkä kohta kerrot. Mutta nyt vielä kerkeet mukaan 0600 02000. Kohta sitten aika päättyy ja sitten ei valitettavasti enää ehdi osallistua. Mutta arpoja voi toki ostaa ihan ohjelma-ajan jälkeenkin, mutta nyt kannattaa ostaa, koska nyt sä voit voittaa, jos sä tiedät vastauksen tähän. Jos se on se sama sana, mikä meidän ohjaajalla oli mielessä, niin hei, 1700 euroa on sun. Täällä kuulkaas kohta serpenttiinejä heitellä. Oli se sitten 1700, oli se sitten 1000 euroa, kun mä täältä pääsen jakamaan, niin iso summa se joka tapauksessa on. Nyt mä vaan toivon, että mä en saa väärää vastausta. Eli mä kertaan sulle vielä kerran säännöt. Keksi mulle 5-kirjaiminen sana. Ja toisena kirjaimena pitää olla A, viimeisenä pitää olla A. Se ei saa alkaa millään näistä kirjaimista, eli älä toista samoilla riveillä. Eli K, V, H, A, L, S, F.
Ei saa olla mikään noista, se ensimmäinen kirjain. Eli jos sulla on mielessä siellä sauna, väärä vastaus. Myöskään 3. rivillä ei saa toistua mikään näistä kirjaimista. Ja sitten vielä 4. rivillä ei saa toistua mikään näistä kirjaimista. Toivottavasti saatte minun harakan varpaista selvää, että mikä kirjain siellä nyt ei saa toistua, mutta yritin tehdä ne mahdollisimman selvästi. Mulla on oikeasti ehkä maailman huonoin käsiala. En edes yhtään huijaa, kun sanon, että mulla on oikeasti ollut aina tosi huono käsiala. Mutta 5 kirjaimista sanaa täällä joka tapauksessa haetaan. Minä siis sitten sinne harakan varpaallani kirjoitan, mutta jos se sama sana, minkä kerrot mulle, löytyy täältä kirjekuoresta, niin sitten sinä voitat itsellesi tuon pääpotin tänään, eli 1700 €. Mutta jos se on eri sana, mutta se käy kuitenkin tuohon, niin 1000 € on sun. Mutta meidän ohjelma on nyt päättymässä, eli nyt ei oikeasti ole enää kovin kauaa aikaa, eli nyt kannattaa nopeasti lähteä puhelua tekemään. Eli 0600 2000 ostamalla tuon arvan, niin lunastat sitten itsellesi arvan, eli se on meidän arpajaislinja. Ja samalla tietenkin voit voittaa vaikka Powerpark-paketti, tommosen lippupaketin. Sekin olisi aika kiva. Nyt kun kesä tulee, niin lähdette sitten vaikka perheen kanssa Powerparkkiin tai vaikka ystävän kanssa Powerparkkiin viettämään päivää. Se taitaa vissi, onko se Suomen suurin huvipuisto vai onko Linnanmäki kuitenkin suurin? En tiedä. Mä oon kerran käynyt Powerparkissa, se oli kyllähän mahtava paikka. Niin jos nyt en ihan väärin muista, niin taitaa tuolta Pohjanmaan suunnalta löytyy ainakin 1. Mä en tiedä, mahtaako niitä olla 2 vai onko niitä vaan 1? No nyt en ole varma. Kuitenkin niin Powerpark-lippupakettia sieltä myös voit itsellesi voittaa. Siellä on vähän pienempiä pikavoittoja, sitten siellä on niitä vähän arvokkaampia. Muun muassa se päävoitto on vielä saavatta. Hei, 5 sekuntia nää. 4, 3, 2, 1. Kello on 0. Kuka mahtaa tulla vastaamaan? Kuka tulee kertomaan mulle oman sanan? Nyt ei koskaan. Nyt ihan oikeasti aika loppuu. Meidän ohjelma päättyy. Kello on 0. Katsokaa mun kädet tärisee. Mua jännittää niin paljon. Mä toivon, että se on sama sana. Sieltä löytyy kyllä paperilappunen. Mä yritän täältä lunttaa vähän. Mä en malttaa odottaa, mikä tää on. En näe läpi. Se on taiteltu sinne niin tarkasti. Mutta me avataan se joka tapauksessa kohta. Ja toivon todella sydämestäni, että mä saan jollekin 1700 € tänään antaa. Mikä se mahtavampi tapa päättää tämä lähetys kuin tuohon voittoon. Mutta toi 1000 €kin, sekin on kyllä aika huikea summa. Sekin kyllä kelpaisi. Keittiöveitsinsarjaa, ruokakauppalahjakorttia, kaikenlaista upeata pikavoittoa. Myös näiden mun tietokilpailupelien lisäksi sun on mahdollista sillä yhdellä puhelinsoitolla itsellesi lunastaa. Eli kannattaa lähteä mukaan tekemään hyvän tekeväisyyttä ja samalla sitten tavoittelet näitä meidän mahtavia voittoja täältä. Ja nyt on kuulkaas jännittävät hetket käsillä. Nimittäin meidän ohjelma päättyy nyt ja ihan kohta täällä mulla on tämän maanantai-lähetyksen viimeinen arvan ostanut henkilö suorassa lähetyksessä mun kanssa höpöttelemässä. Ja katsotaan yhdessä, avataan tää kirjekuori sitten, että mitä täältä löytyy. Mutta täällä lappunen on. Mä vähän kulmaa sieltä näytän, siellä se on. Enempää en paljasta. Jos sillä on joku tarkkanäköinen, joka osaa lukea paperista läpi, en kyllä tästä saa mitään selvää. En tiedä mikä mahtaa olla, mutta täällä kuulkaas ihan kädet tärisee, kun jännittää niin paljon. Mä oon niin valmis avaamaan tämän kuoren, niin kuin huomaatte. Mä oon malttamaton. Mulla on kärsivällisyys kuin oravalla ja mä en oikeasti jaksaisi nyt odottaa enää kauempaa. Mä kohta käyn salaa tuolla jossain nurkan takana lurkkivassa, mikä täällä kuoressa oikein on. Mutta 1700 € se voi olla sinun. Toivottavasti sulla on sama sana kuin täälläkin. Nyt joka tapauksessa ohjelma päättyy. Kellokin on 0. Nyt vielä kerkeät, kun niin kauan ehdit, kun mulla ei täällä puhelin ole soinut. Sitten kun mulla puhelin pirisee, sitten enää tähän maanantai-lähetykseen pääsee osallistumaan. Huomenna sitten tiistaina jatkuu Onnenarpa samaan malliin eri pelien kanssa. Minä en tiedä, mitä pelejä siellä huomenna on luvassa, mutta 0600 2000 olisi nytten tuo arpa ja sinne, mihin kannattaa lähteä soittamaan. Koska sitten kun mun puhelin tosiaan täällä pirisee, niin sitten ei enää kerkeä. Ja munkin pitää tästä lähteä juoksemaan taas mun päivän asiat kielivyön alla kelloa vastaan tonne joka paikkaan. Vaikka mä kuinka haluaisin täällä pelata teidän kanssa vaikka kuinka kauan.
Mun tyttäällä on ihan oikeasti viimeiset hetket käsillä, koska kellokin on jo 0. Mä täällä odotan vaan tuon puhelimen pirahdusta. Ja mahtaako se olla samasta? Muista vielä, mä vielä nämä säännöt tässä. Tarkistakaa se sana, mikä teillä on siellä, ettei se vaan mene pieleen. Eli älä toista samoja kirjaimia samalla rivillä. Eli KVHALSF ei saa olla ensimmäisenä kirjaimena siinä sinun sanassasi. Eikä myöskään UHARILK tuolla 3. eikä myöskään HVPINL tai T 4. Toisena kirjaimena pitää löytyä A-kirjaimet. Tää ei ole mikään helppoa. Tässä on 2 väärää vastausta jo kuultu. Nyt ei enää vääriä vastauksia. Mä en halua tähän viimeiseen varsinkaan, kun on niin suuret potit nyt täällä käsillä. Eli kauha, vahva, haapa, aaria, laina, salla, fakta. Mikä on 8. sana? Mikä on 8. sana? Tää on tämmöistä oikein kauhuelokuvamusiikkia. Muutenkin sinä hakkaa ja sitten tällaista jännitysmusiikkia vielä tänne näin. Katsotaan, kuka sieltä yhdessä. Hei, siellä mulla on arvonostanut henkilö linjalla hyvätte kirjekuorille tänne kädestä. Hei, kuka siellä? No täällä on Ritva. No moikka Ritva. Mistä päin soittelet? Minä soittelen täältä Vantaan Tikkurilasta. No kiva, tervetuloa lähetykseen. Sano äkkiä sun vastaus. Meillä loppuu aika. Sanotko vielä? Matka. Täällä löytyy magma, mutta joo, mutta täältä kirjekuoresta löytyy magma. Matkalla sä saat joka tapauksessa 1000 euroa. Oikein paljon onnea sinne ja kiitos kaikille osallistuneille. Nähdään taas. Moikka.